Muutaman sanan sen sanon tästä pihlailunasta yritykseen, ennen kuin päästän sitten Suomen niveliyhdistyksen kertomaan myöskin hiukan toiminnastaan. Eli Pihlailuna on tänä vuonna 16 vuotta täyttävä tämmöinen sote-palvelualan yritys. Ollaan aika monialaisesti toimittu. Yritykselle on ominaista muutama asia. Ehkä ensimmäinen on semmoinen, että ollaan vilpittömästi yritetty muuntaa, kehittää sosiaali- ja terveyspalvelualan tuottamista. Toinen tärkeä, ehkä semmoista arvoja enemmän ollut kotimaisuus sekä yrittäjyys. Kotimaisuuteen liittyy se, että aina on maksettu kaikki verot Suomeen ja siitä kaikki Pihlailunan työntekijät on erittäin ylpeitä. Hyvä, mennään sitten päiväohjelmaan, mutta ennen sitä vielä, jos Suomen niveliyhdistys haluaa hiukan esitellä omaa toimintaansa. Ole hyvä. Hyvää iltapäivää kaikille. Siis tuossa ohjelmassa, kun sanotaan näissä musiikkiohjelmissa, että joku nuori artisti sanoo, että himmeitä. Mä sanon, että on himmeitä nähdä teitä näin valtava määrä täällä. Olette todella tiedonjanoisia ja sitä saatte tänään. Täällä on korkeatasoisia luentoja tänään paikalla. Mä olen Suomen niveliyhdistyksestä Heikki Muutaharju, kokemusasiantuntija ja myöskin pitelen tuolla noita nivelluentoja, nivelrikon itsehoidosta, ja meillä on näitä vapaaehtoistyöntekijöitä täällä paikalla tuolla pöydän takana. Siellä on Eila Huhtamäki, Anneli Kiiski, Anne Marjoniemi ja Jorma Karhu. Että kaikki tehdään vapaaehtoistyönä. Elikkä nivelrikko on kansansairaus. Suomessa noin 1 700 000 tulee sairasta. 1 000 000 suomalaisella nivelrikko, yhteiskunnalle 1 000 000 000 euroa vuodessa kustannuksia, nivelrikko yleistyy, nivelsairauksia vastaan. Suomen niveliyhdistys edistää nivelsairaiden, erityisesti nivelrikkoisten, mahdollisuuksia tulla toimeen sairautensa kanssa. Aktiivisella ja tehokkaasti kohdennetulla tiedon jakamisella pyritään myös nivelsairauksien ennaltaehkäisyyn. Vähemmän nivelsairauksia, enemmän toimintakykyä. Tietoa ja tukea. Tiedotus, neuvonta ja tuki, edunvalvonta, tiedotus, niveltietolehti, nettisivut www.nivel.fi, oppaat ja artikkelit, uutiskirjeet, luennot. Neuvonta ja tuki. Nivelneuvonta 0800 05252. Soittajille on ilmaista. Toi puhelu. Vision, Vyssarjumpparit vastailee siihen niihin kysymyksiin. Luennot, vertaistuki ja liikuntaryhmät, lomat ja kurssit, edunvalvonta, hoidon saatavuus ja laatu, alueellinen tasa-arvo, nivelsairaudet huomioidaan. Suomen niveliyhdistys ry. Toiminta alkanut vuonna 2000. Yli 11 000 jäsentä Suomessa. Helsingissä meitä on jo 1 400. Toimintaa yli 50 paikkakunnalla. On niin sanottu alaosasto, nivelpiiri, joka vie tätä nivelasiaa siellä omalla alueellansa sitten asukkaille tiedoksi. Eli tällainen parkkikiekko meidän toiminnasta, tiedotus, neuvonta, vertaistuki, edunvalvonta. Tervetuloa jäseneksi. Jäsenenä saat 4 niveltietolehteä vuodessa, saat haluamasi artikkelit ja oppaat, saat alennuksia kumppaneiltamme, terveyslehtiä, niveltuotteita, liikuntaa, matkailuja ja niin edelleen. Ja mikä tärkeintä, olet mukana viemässä nivelasiaa eteenpäin. Siellä ei kaikilla ole sitä nettiä eikä muuta, mutta silloin kun se omakohtainen kokemus siitä nivelrikosta ja sen kun vie sinne kylän perukoilla sairastavalle polvi nivelrikkoiselle tai lonkasta kipusta kärsivälle, niin tieto menee parhaiten perille. Jäsenmaksu on 22 euroa tänä vuonna. Ja sitten päivän asiaan. Menikö tämä nyt tarpeeksi nopeasti? Joo. Kiitoksia teille.
Kiitos Heikki. Kuten Heikki tuossa toikin esiin, niin meillä on erittäin korkeatasoinen ohjelma tänään ja ensimmäinen luennoitsija on professori Jari Arukoski. Hän on fysiatrian erikoislääkäri ja on toiminut muun muassa useamman kerran tämmöisen nivelrikon käypähoito suositustyöryhmän puheenjohtajana. Ja tässä suosituksesta on parhaillaan ollaan työstämässä tuoreinta päivitystä ja Jari on toiminut ryhmän puheenjohtajana, joten hän on varmasti kerrottavana tuoreimmat terveiset nivelrikon konservatiivisen hoidon mahdollisuuksista ja syistä. Ole hyvä, Jari. No niin, arvoisa puheenjohtaja ja arvoiset kuulijat, mukava olla taas tässä salissa kertaalleen. Olisikohan joku 5 vuotta takaperin, kun viimeksi tässä seisoskelin ja vähän samasta teemasta haastelin yleisölle. Silloin ei ollut näin paljon, mutta että tämä virkistää mieltä, että nyt ollaan ihan todella yleisön kanssa. Kysymys, voiko nivelrikosta parantua, voiko oireita lievittää ilman leikkausta? Suoraan kahteen kysymykseen suora vastaus. Nivelrikosta tällä hetkellä nykytiedolla ja nykykeinolla ei pystytä parantumaan, mutta oireita pystytään lieventämään niin, että voidaan välttää leikkaus. Ja tässä omassa esityksessä tarkoitukseni on käydä lävitse niitä menetelmillä, joilla me pystytään ylläpitämään toimintakykyä ja sitä kautta välttää se mahdollinen kirurgin puukko. Muutama sana alkuun nivelrikosta. Nivelrikko on yleinen vaiva. Itse asiassa väitän, että jokaisella tässä salissa olevilla, niin minullakin, joka on 53 vuotta tänä vuonna, niin on jossain nivelessä jonkin asteinen nivelrikko, vaikka ei välttämättä sitä itse tiedä. Yleisimmillään nivelrikko on polvessa, lonkassa ja käden alueella. Jos katsotaan polvinivelrikon esiintyvyyttä niin miehillä kuin naisilla, nämä on Suomessa kerättyjä tilastoja, niin tuolla ikäluokassa 65-74 näyttää polvinivelrikon esiintyvyys lisääntyvän erityisesti miehillä ja jo pikkasen aikaisemmin naisilla tuolla ikäluokassa 55-64-vuotiaat. Ja tässä on pientä tilastollista vertailua tuonne 70-80-luvun vaihteeseen, jolloin ensi kertaa tätä kliinistä nivelrikkodataa kerättiin meidän maastamme laaja-alaisesti, niin tämän mukaan naisilla näyttäisi pikkasen tuo polvinivelrikon esiintyvyys vähentyneet tässä vuosikymmenten saatossa. Lonkkanivelrikon osalta on tilanne vastaavanlainen. Eli ikääntyessä ikäluokasta 65 ja siitä ylöspäin lonkkanivelrikon esiintyvyys näyttää lisääntyvään yhtä tavalla niin miehillä kuin naisilla. Jokainen on varmaan tuijotellut omia sormiansa, jahka sieltä löytyy kyhmyröitä ja vertailut niitä naapurin vastaaviin. Ja tässä Minisuomi-tutkimuksessa vastaavasti katsottiin radiologista, eli röntgenillä arvioitua sorminiverikkoa. Ja tämän mukaan nuo vaaleat pylvät, mitä tuossa näkyy, niin sen mukaan niin yhdessä vähintään olevassa sorminivelessä, joko tässä kärkinivelessä tai sitten tässä keskimmäisessä nivelessä, niin lähestulkoon kaikilla näyttää olevan jonkinasteinen radiologinen nivelrikko. Eli tämä on hyvin yleinen, ei välttämättä oireinen. Ja vastaavasti sitten, jos katsotaan peukalon tyvinivelää, eli tässä olevaa niveltä, niin siinä vastaavasti pikkasen pienemmät esiintyvyysluvut, mutta samalla tavalla siinäkin nähdään, että radiologinen röntgenillä arvioitu nivelrikko, sen esiintyvyys lisääntyy sitten iän myötä. No, mistä se nivelrikko sitten tulee? Mikä on nivelrikon syy? Jos oikein akateemisesti tätä asiaa pohtii, niin tällä hetkellä me ei tiedetä nivelrikon perimmäistä syytä. Toisaalta me tunnetaan useita nivelrikkoon johtavia riskitekijöitä, eli vaaratekijöitä, mitkä altistaa sille, että ihminen saa nivelrikon. Yhdellä ihmisellä ne riskitekijät ovat yhtä ja toisella toista. Ja välttämättä, vaikka ne riskitekijät olisi ihmisellä lihavuus ja niveltapaturma siellä taustalla, niin välttämättä nämä riskitekijät ei välttämättä kaikilla ihmisillä johda kuitenkaan onneksi nivelrikkoon. Jos katsotaan näitä nivelrikon riskitekijöitä näissä pääasiallisissa nivelrikkonivelissä,
Ikääntyminen on tietysti, niin kuin nuo äskeisetkin diat osoitti, niin pääasiallinen nivelikon merkittävin riskitekijä. Mutta se ei sano sitä, että jokaiseen niveleeseen, joita on meillä yli parisen sataa ihmisessä, niin tulisi se nivelikko. Merkittävimmät nivelikon riskitekijät polven ja lonkan osalta on ymmärrettävästi ylipaino ja lihavuus, tullaan siinä tuon hoidon osalla, ja sitten merkittävät isot niveltapaturmat. Ei pelkästään semmoinen nivelen kolahdus tai nivelen vedähdys johda nivelrikkoon, mutta se vaatii yleensä sitten merkittävän nivelvamman johtaen siihen, että siellä joku merkittävä tukikudos nivelen sisältä polvesta, esimerkiksi ristiside repeää, tai sitten tulee luu nivelpintaan ulottuva nivelvamma. Raskas liikunta, raskas fyysinen työ osoitettu kanssa olevan yhteydessä, mutta tämä yhteys ei välttämättä ole niin kuin yksi yhteen. Tietysti nivelen epämuodostumat, erityisesti lonkassa, on merkittävä riskitekijä ja perimelläkin on osuutta. Itse asiassa perimän osuutta on ehkä viime vuosina vähän liikaakin korostettu. Itse asiassa se on toki altistava tekijä, mutta ehkä enemmän merkitsee se, että jos ihmisellä on samanaikaisesti useita näitä tässä listassa olevia riskitekijöitä, niin sitä suurempi riski henkilöllä on sitten saada johonkin niveleeseen nivelrikko. Muutama sana siitä nivelestä noin tarkemmin. Jos ajatellaan sitä nivelrustoa, nivelrusto on tavallaan kuin taulusieni. Se on tällainen elastinen sidekudos, joka rakentuu hiilihydraateista, jotka pyrkivät siihen taulusienen tapaiseen materiaaliin imemään vettä. Itse asiassa nivelruston märkäpainosta on 60-70% pelkästään vettä. Ja sitä kautta se mahdollistaa sen, että se on tällainen viskoelastinen materiaali, kimmoisa materiaali, jonka merkitys on siinä, että se muodostaa liukupinnan nivelpintojen välille ja toisaalta sen, että se sitten vaimentaa ja tasoittaa sitä nivelkuormaa laajemmalle sinne nivelpinnan alueelle. Tämä proteoglykaan hiilihydraatti ketju kasauma muodostaa siis tämän kimmoisan ominaisuuden, mutta sitten toisaalta me tarvitaan siihen kudokseen jonkinlainen tukiraudoitus. Ja tämmöiset proteiinikollageenisäikeet, mitä tuossa kuvassa näkyy mustalla, muodostavat sellaisen tukiraudoituksen. Ja sitä kautta syntyy nämä nivelruston tavallaan elastiset hyvät ominaisuudet, jotka toimivat hyvänä liukupintana nivelpintojen välillä. Mitä sitten nivelrikossa tapahtuu? Tuossa vasemmalla puolella meillä on kuva terveestä nivelrustosta. Nuo pienet valkeat täplät ovat rustosoluja, jotka tuottavat sitä sidekudoksen materiaalia, tätä kimmoisaa kudosta sekä myös noita kollageenisäikeitä. Kun nivelrikko etenee, tämä proteoglykaan hiilihydraattipitoisuus pienenee siinä nivelrustosta ja edelleen käy niin, että tämä betoniraudoitus sieltä niin alkaa pilkkoutua. Ja silloin kun näin tapahtuu, niin harmittavasti nivelrusto on tavallaan vähän vastaavanlaista kudosta niin kuin aivokudos. Että kun kerran se vaurioituu, niin se ei uusiudu. Ja näin ollen, kun siinä pisteessä ollaan, että tuo betoniraudoitus rikkoutuu, niin tilanne on tietyllä tavalla johdonmukaisesti johtaa siihen, että jossain vaiheessa sitten ollaan tuossa oikealla puolella tilanteessa, sinne tulee sellainen rustokraateri ja rusto häviää kokonaan pois. Tähän osallistuu samanaikaisesti monenlaisia kemiallisiakin asioita ja tekijöitä, jotka sitten pilkkovat tuota kudosta. Ja siinä on vähän samanlaisia tapahtumia niin kuin reumaattisessakin niveltulehduksessa aika ajoin, mutta pienemmässä mittakaavassa. Mitä siellä nivelessä muuten nähdään? Oikealla puolella näkyy nivelrikkoinen nivel. Siellä on erilaisia luun muutoksia uudisluun muodosta nivelruston alla. Sitten tuonne reuna-alueelle alkaa muodostua tällaisia pieniä luupiikkejä, puhutaan osteofyyteistä. Sitten tuo nivelkapselissa on paikallisia paksuuntumisia ja siellä voi olla tulehduksia. Ja osalla jopa sitten lihaksen koko pienenee ajan saatossa ensisijaisesti käyttämättömyyttään. Mitä sitten oireita on? Tämä kuvamestari tässä näin, niin oma isäni, hän täyttää 82 vuotta tänä vuonna. Jossain nivelessä hänelläkin taitaa olla nivelrikko, hän oli tässä mannekiinina sitten näissä dioissa. Kiitos hänelle. Nivelrikon oireet. Rasitukseen liittyvä nivelkipu. Kipukaudet pitenevät, särkyä alkaa esiintyä myös öisin. Nivelen liikkuvuus pienenee. Se yleensä tulee vasta loppuvaiheessa.
Ja toisaalta sitten aamujäykkyys, kankeus, semmoinen starttikankeus. Nyt kun tekin istutte täällä näin tämän parisen tuntia, niin kun lähdette nousemaan ylös, niin se ensimmäinen ilmiö osalla on ainakin, jolla on polvi- ja lonkkaniverikko, että ei se kinttu siitä oikein kunnolla meinaa nousta. Mutta sitten myös pitkällä edellisessä niverikossa, siellä on kivuttomia vaiheita ja tämä on hyvä tietää. Että se on vähän niin kuin elämä ylipäätänsä, sitä on välillä myötämäkeä ja välillä vastamäkeä ja vaikka on hyvinkin pitkällä edellinen niverikko, niin se voi olla nivel aika ajon täysin oireeton. Mutta toisaalta sitten lievät muutokset siellä röntgenkuvassa voivat oirehtia hyvinkin vahvasti. Mikä se niverikkokivun luonnollinen kulku on, kuvitteellinen kulku? Jos ajattelet, että tämähän se meillä toive on, että kun lähdetään hoitamaan, niin silloin kun hoito aloitetaan päälle, niin vaivat lieventyvät. Mutta todellinen kulku on tätä, että vaikka me tehdään mitä tahansa, niin fakta on, että me pystytään loiventamaan niitä oireita vaan jonkin asteisesti. Jos puhutaan sitä vaikka, että tällainen kolmasosalla, puolella, 50% niitä oireita, niin se on sitä arkirealismia, mitä meillä on saavutettavissa. Niin konservatiivisilla lääkkeisillä kuin lääkkeettömillä hoidolla, mutta myös osin kirurgisillakin hoidolla. Se ei ole entisen tapainen se nivel kuitenkaan leikkauksenkaan jälkeen. Mistä niverikon kipu johtuu? Suorat kipumekanismit. Itse asiassa siinä niverrustossa siinä ei ole hermopäätteitä. Jos siinä olisi, niin me jokainen oltaisiin aika kivuliaita, kun me liikuttaisiin. Se kipu muodostuu sieltä nivelkapselista ja rustonalaisessa luussa olevista hermopäätteistä. Tiedetään, että kun sääriluu kopsahtaa johonkin kovaan, niin se luukalvo siinä on hyvin hermotettu. Ja siitä tulee se kipu ja tässä tapauksessa rustonalaisesta luusta tulee se kipukokemus. Se painevaikutus siihen ja myös kemialliset mekanismit voi siihen vaikuttaa. Ja sitten samalla tavalla se nivelkapselin aivan se sisäimmäinen osa, niin siinä on hermopäätteitä. Ja nämä paikalliset ohimenevät tai pitkittyneet tulehdukset voi olla siinä edesauttamassa, että kipu syntyy. Niverikon tutkimuslöydökset ja diagnoosit. Se perustuu röntgenkuvaukseen, sitten tähän tyypilliseen oireistoon, mitä tuossa äsken käytiin lävitse. Ja se niverikko ei näy laboratoriokokeissa. Toisin kuin reuma, joka näkyy niin kuin tulehdusarvojen nousuna tietyssä vaiheessa, mutta meillä ei ole tavallaan niverrikkoon senkkatutkimusta, joka paljastaisi, että ihmisellä on niverrikko. Niverrikon vaikeusaste luokitellaan röntgenologisesti tietyn kaavan mukaan ja tässä on käytetty luokitusta, joka luokittelee vaurion 0-4. 0 tarkoittaa sitä, että henkilöllä ei ole niverrikkoa. 1 tarkoittaa sitä, että on tällainen lievä mahdollinen niverrikko. 2 tarkoittaa selvää niverrikkoa. Silloin on jo tällaisia luun lisäkasvua tuolla reuna-alueella ja niverrako on kaventunut. Ja sitten kun mennään tuommoiseen keskivaikeaan niverrikkoon, sieltä niverrako on tässä lonkkakuvassa lähestulkoon hävinnyt paikkapaikoin. Ja siellä on merkittäviä isoja tällaisia luun lisäkasvuja tuolla lonkkaluun pään alueella. Ja lopputulos on sitten tällainen näin aivan melkeinpä liikkumaton lonkka. Mikä on ennuste? Tämä on vaikea. Jos ajatellaan, että tapahtuu se polvivamma vaikka siellä joskus 20-30-vuotiaana, niin saattaa mennä toinen 20 vuotta, jonka jälkeen vasta se niverrikko ilmaantuu siihen niveleeseen. Ja että mitenkä nopeasti sitten se todettu niverrikko lähtee kehittymään vaikka lievästä siihen vaikeaan niverrikkoon, niin voi mennä useitakin vuosia. Ja tässä on muutamissa tutkimuksista otettuja lukuja seurannoissa, joissa nähdään polviniverikon osalta, että noin 20% vajaa 30% tapauksista niin tapahtuu etenemistä seuraavan 1-5 vuoden aikana. Taas sitten pitempällä ajanjuoksussa niin jopa yli puolella. Tästähän mun piti kertoa, eli hoidosta. Mutta ehkä aloituksena tuo alkuun, mitä niverikko on. Niverikkoon meillä ei siis ole parantavaa hoitoa. Niverikon hoidon tavoitteena on kivunhallinta,
sen lieventäminen ja toimintakyvystä noin ylipäätänsä puhuttaessa. Se käsittää sen kivun hallinnan, se käsittää sen suoritustason, suorituskyvyn hallinnan ja osallistumisen. Kaikki nämä näin, että pystyy sosiaalisesti kanssakäymään tai tekemään työtä ja vastaavaa. Nämä ovat niitä lopputulosmuuttuja, joita me tavoitellaan sillä omalla hoidolla. Yksi hoidon tavoite on se kivun lieventäminen. Yksi hoidon tavoite on se, että pystyy liikkumaan paremmin. Yksi hoidon tavoite voi olla se, että pääsee takaisin työhön ainakin osa-aikaisesti tai sitten ikääntymällä sosiaalisesti osallistumaan tai sitten, että kotikuntoisuus pysyy jonkinlaisena. Ne ovat niitä tavoitteita, joita noin niin kuin monialaisesti toimintakyvyssä ymmärretään. Ja tietysti sairauden pahenemisen ehkäiseminen. Lääkkeettömät hoidot ovat nivelikon hoidon perusta. Lääkehoitoa ei tule käyttää yksinään eikä edes ensisijaisena nivelikon hoitomuotona. Ja sitten kirurgisista toimenpiteistä, joista kuullaan tänä päivänä tarkemmin, niitä harkitaan, korostan harkitaan, jos kipu ja toimintavajaus eivät ole hallittavissa. On ollut todellakin ilo olla vetämässä polvi- ja lonkkarirkon käypähoitosuositusta tuolta 2000-luvun alkupuolelta lähtien, ja meillä viimeinen isompi päivitys tehtiin vuonna 2012, osapäivitys 2014, ja tällä hetkellä meillä on tulossa minipäivitys. Nytten kevään aikana pitäisi tulla väittämät ja statementit koskien parasetamolia ja kukoheltauutteiden käyttöä, mutta nyt tällä hetkellä valitettavasti minun suuni on sinetöity, etten voi mitään haastaa. Päätelkää tuosta seuraavasta puheesta, mitä ne nyt sitten olisivatkaan. Mutta tässä se hoito on, eli se lähtee tuolta pohjalta itsehoidon ohjauksesta, laihduttamista, terapeuttista harjoittelusta. Käyn lävitse tätä kipulääkityspuolta täältä näin, sitten muutama sana pistoksista ja sitten näistä muista rinnakkaishoidoista. On ollut mukava tehdä yhteistyötä Suomen nivelyhdistyksen kanssa, ja siinä me ollaan tuotettu tämä nivelrikko-opas, ja tämä on tosiaankin netistä saatavina, ja kovasti mainostan tätä näin. PDF-nä löytyy Oxopo Svenska, ja sitä kautta niin tätä tieto on ihan ilmaiseksi saatavissa sieltä kautta. Mennään sitten ihan käytännön asioihin. Lähdetään näistä lääkkeettömistä hoidoista. Siinä keppi. Keppi laitetaan sinne oireettomalle puolelle, taso tuonne ranteen tasolle sen pituuden osalta. Sitten jos lähdetään rappusia kävelemään, niin mennään sillä huonommalla jalalla keppiin tukeutuen tuonne alaspäin ja sitten paremmalla jalalla sitten noustaan ylöspäin. Se on tämmöinen nyrkkisääntö. Jos tarvitaan sitten isompia apuvälineitä, rollaattorit on aivan soveltuvia, tai sitten jotkut kävelysauvat tai vastaavat. Kenkäratkaisujakin passaa miettiä, löytyisikö sieltä soveltuvia. Ehkä tämä aika on sitten jo vähän vanhemmalla ihmisellä ohi, mutta toki pienissä kokkareissa toki ehkä menee niissä, mutta että edelleenkin niin näihin kannattaa panostaa. Eli kyllä sillä merkitystä on, minkälaisilla jalkineilla kulkee. Istumatuoli saattaa olla parempi tuommoinen korkeampi istumatuoli, puhutaan vähän niin kuin reumatuolista. Toisaalta sitten tällainen tilanne, että noustaan siitä tuolista pois, niin mieluummin sillä paremmalla jalalla tukeutuen ja sitten hyväksi käyttäen tuolin tukipienoja. Jos on hankala koukistaa lonkkaa, apuvälineitä on hyvin monenlaisia, tässä sukanvetolaite esimerkkinä, se onnistuu näin. Sitten erilaisia hygieniahoitolaitteita, jos näillä vanhoilla kynsisaksilla ei tule toimeen, niin sitten meillä on olemassa tämmöisiä pitkävartisiakin saksia. Ja edelleen erilaisia pidikkeitä, kenkälusikoita ja vastaavia. Näitä kannattaa hankkia apuvälineliikkeissä, näitä useita löytyy ja siellä on asiantuntevaa opastusta näihin. Laukkujen kantaminen, raahaaminen. Onnistuuko se sitten vedettävällä systeemillä, mieluummin tuonne hartiaan, kuin että se on toispainoisesti sitten tuolla toisessa kädessä. Käsiniverikkoa ajatellen meillä on erilaisia apuvälineitä, kynän paksunnoksia, voimasaksia ja sitten tuommoisia saippua pumppupulloja. Vastaavasti sitten erilaisia apuvälineitä esimerkiksi purkinaukaisuun ja edelleen sitten keittiö- ja ruokailuvälineitä.
se, että on tuollainen vanha kunnon veitsi, mutta sitten tässä kun kalakukkoa Savosta nimittäin olen, niin kuin ehkä kuuluu jo äänestä, niin voi käyttää sitten vähän tuommoista pokasahamallista versiota niin juustohöylän juustoa ottaessa kuin sitten kalakukkoa leikatessa. Ja erilaisia apuvälineitä sitten tuonne avaimin perin ja vastaavasti. Arkipäivän vinkkejä liikkumiseen, vaihtele kuormittavia, vähemmän kuormattavia arkiaskareita. Kaikkia ei tarvitse eikä tule tehdä kerralla. Siellä jos lähtee kaupunkiin menemään tai muualle, niin miettii, onko missä mahdollisuutta niin kuin levähtää. Välttää toisaalta pitkiä istumisia, se puoli tuntia on ihan hyvä, välillä nousta ylös ja sitten vaihtaa asentoa. Nouse portaat terveempi jalka edellä, mitä äsken tuossa puhuttiin. Kodissa ja työpaikalla järjestetään asiat niin, että tavarat on sopivasti vyötärön tasolla ja kävelynopeus. Kyllä se näin on, että sitä suurempi kävelynopeus aiheuttaa suuremmat kuormitukset ja sitä kautta ainakin oirevaiheessa niin enemmän oireita sinne polveen kuin sitten hitaammin. Että kyllä se siinä on mielessä niin tämä vanha sanonta, että se alkaa jo askel lyhentyä, mutta silläkin on varmaan jonkinlainen tarkoitus. No, muutamia asioita laihduttamisesta. Merkittävä lihavuus. Puhutaan painoindeksi yli 30. Ikääntyneen painoindeksi saa olla 25-30 minun mielestä. Tässä ei tule lähteä nirsoilemaan. Ehkä se ikäihmisen ongelma enemmänkin on se, että se ei ole monipuolinen se ravitsemus ja sitä kautta seuraa sitten enemmän ongelmia kuin hyvää. Tavoite painon pudotuksessa on, jos meillä on painoindeksi yli 30, 5-10% painon alennus. Miksi näin? Me tiedetään, niin kuin sanoin äsken, että ylipaino, lihavuus on merkittävä niverikon riskitekijä ja on arvioitu tilastollisesti, että me pystyttäisiin välttämään aika paljonkin noita leikkauksia sitten tulevassa ajassa ja vähentämään myös vähentämään oireista polviniverikon esiintymistä. Tämä on helpompi sanottu kuin tehty. Jokainen tämän kanssa on paininut. Se, että miten se onnistuu, siihen on monia keinoja ja ravitsemusterapeutit ja vastaavat on hyviä neuvoja antamassa. Ja tietysti meidän iltapäivälehdet ja naistenlehdet YMS niin antaa siihen tuon tuostaan mitä pätevämmillisiä tai pätevättömimpiä vinkkejä sitten. Liike on lääke, noin keskimäärin. Niverikon hoidon perusta on siis liike. Liikkumattomuus on pahasta. Se, vaikka siihen niveleeseen särkee, se nivelen aikainen liike ei aiheuta siellä nivelessä pahentuvaa niverikkoa. Se tuo sen oireen esille, mutta tavallisella liikuntamuotoilla, kävely, hiihto, uinti, pyöräily, me emme aiheuta nykytiedon mukaan lisävaurioita sinne niveleeseen. Se oire vaan saattaa tulla herkemmin esille ja se ei ole silloin vaarallista. Eli pientä kipuakin me saadaan sallia ja me voidaan käyttää myös kipulääkettä sen liikkeen mahdollistamiseksi. Kävely, hiihto, uinti, pyöräily, kohtalaisesti kuormittava liikkuminen, niin, että hengästyttää, mutta pystyy puhumaan. Tavoite on vähintään 2,5 tuntia viikossa, jotain näistä. Aloitellaan vähitellen oireessa vaiheessa puolittamisen periaatetta. Jos käyt tänään 2 kilometrin lenkillä ja olet huomenna kipeämpi, niin käy sitten kilometrin lenkki. Mutta elää lopeta. Suositan, että ryhmäydytte, liittykää yhdistyksiin, vastaaviin liikuntaryhmiin ja sitä kautta niin se motivaatio aina sitten huonommassakin hapessa niin todennäköisemmin pysyy parempana kuin yksin liikkuessa, mutta jokainen taplaa tavallaansa. Niveliyhdistyksen nivelopas antaa vinkkejä näihin kotona tehtäviin, ilman laitteita tehtäviin harjoitteisiin ja myös laiteharjoitteet niin on aivan soveltuvia, mutta siellä on hyvä olla sitten fysioterapeutti niin kuin näissä muissakin kotona tehtävissä harjoitteissa niin neuvoantajana, että miten näitä harjoitteita kannattaa tehdä. Tasapainoharjoittelu kuuluu kanssa asiaan ja tuossa esimerkkinä, että kyllä se ikäihmiseltäkin onnistuu sitten kuntosaliharjoitteluun. Vesiliikunta on soveltuvaa erityisesti niverikon pahenemisvaiheessa ja siellä esimerkiksi 2-3 kertaa viikossa käytyä, niin on aivan soveltuva määrä intensiteetiltään sitten tätä liikuntaa. Samoin niin kuin tuo kuntosaliharjoittelu, siellä pitää olla välipäiviä, ei joka päivä. Venytellä voi joka päivä, taitoharjoittelua voi tehdä, tasapainoharjoittelua vaikka koko ajan.
Liikkuvuuden harjoittaminen, venyttely, se pitää tehdä silleen kohtuullisesti. Liian nopea, voimakas venytys saattaa aiheuttaa vain kipeytymistä reflektorisesti lihassupistuksen. Ja näin ollen niin tämmöiset kevyemmät venytykset fysioterapeutin neuvonnan mukaan niin soveltuvat tähän. Ja tämä meidän oppaamme antaa niin kuvallisesti kuin sitten sanallisesti ajatuksia tähän. Vähän käytetty, vähän toisaalta tutkittu on sitten nämä lämpöhoidot pinnallisiin nivelvaivoihin. Siellä kylmä- ja lämpöhoidot soveltuvat aivan mainiosti niin kuin paikallisen niverikon hoitoon niin pienissä pinnallisissa nivelissä kuin sitten vastaavasti tuolla isommassa nivelissä, esimerkiksi polvinivelissä. Pintalämpöhoidot pääsääntöisesti soveltuvat siinä vaiheessa, kun meillä on tällainen kuiva, ei-tulehdusvaiheessa oleva niverikko. Tällainen kostea lämpö saattaa olla soveltuva. Siihen erilaiset jyväpakkaukset, mitä mikrossa lämmitetään, tai vastaavasti jonkinlainen vesityynyt tai nuo sähkötyynyt tai mitä näitä onkaan. Ja vastaavasti sitten kylmäpakkaus soveltuu hyvin sitten siinä vaiheessa, kun meillä on tulehduksellinen tilanne. Käytetään 5-20 minuuttia kerrallaan, katsoen kuitenkin, että sinne ei tule paleltuma eikä palovammoja. Siinä kannattaa olla pieni pyyhe välissä tai joku muu kangas, ettei tämmöisiä tule. Ja 2-3-4 kertaa päivässä. Sitten meillä on erilaisia tällaisia geelejä. Näiden paremmuudesta näihin kylmäpakkauksiin verrattuna niin ei ole näyttöä, ei lämpöpakkauksiin kanssa, mutta että osa tykkää näitä käyttäjä, nämä on ehkä mukavampia matkakäytössä. Sitten tämmöisiä erityisiä lääkkeettömiä hoitoja on sähkökipuhoito. Fysioterapeutit neuvovat tämän käyttöä. Voi toimia niin kuin rinnakkaishoitona ja apuhoitona sen muun hoitokokonaisuuden osalta. Yksikään näistä luettelemista hoidosta niin yksinään ei tee sitä kesää, vaan että se vaatii niin kuin useamman hoidon samanaikaista yhdistämistä. Mutta fysioterapeutti näitä voi neuvoa. Tämmöiset laitteet maksavat tuolla kaupassa jotain luokkaa 60-100 euroa. Ja, saattaa, ja näitä voi käyttää useamman kerran päivässä ja saattaa toimia osalla aivan hyvin. Akupunktio on paljon kiitetty hoitomuoto, mutta tieteellinen näyttö siitäkin näköjään on olemassa. Eli että moni muuhunkin vaivaan, kun se näyttää toimivan, niin myös polviniverikko se näyttää olevan ihan soveltuvaa hoitoa. Vaikka hoidon teho on lyhytaikainen, sen vaikutus toimintakykyyn on lievä, mutta osalla se vaikuttaa selvästi kipuun, samoin niin kuin tämä sähkökipuhoitokin. Molempien näiden hoitojen ja niin kuin kaikkien hoitojen, myös sen lääkkeen liikuntahoidon osalta hoidon teho riippuu paljolti, paljonko sitä lääkettä käytetään, ja jos se lääkkeen käyttö loppuu, niin tietysti lääkkeen vaikutuskin loppuu. Eli se ei koskaan varastoidu, ei se liikunnan vaikutus, ei myöskään näiden yksittäisten hoitojen teho ja tuloksellisuus. Erilaisia tukia voi käyttää kanssa. Esimerkkinä tuolla vasemmassa ylhäällä on peukalon tyvinivelen niverikossa käytetty tuki, tuossa ranteen tukia esimerkkinä. Sitten on erilaisia polvitukia, näitä on tämmöisiä kevyempiä, kiskottomia, tarrakiinnitteisiä polvitukia. Ne saattaa vähentää kipua ja erityisesti antaa sitä asennon tuntoa, sitä liikunnan varmuutta lisätä. Ne eivät tue sitä polvea niin kuin varsinaisessa merkityksessä, mutta parantaa sitä asentotuntemusta, polven hallintaa, ja siinä mielessä nämä on ihan soveltuvia käyttää. Niverikon lääkehoito. Niverikon lääkehoidon tavoitteena on lievittää kipua, parantaa ja ylläpitävää toimintakykyä vastaavasti kuten tuossa nuo muutkin hoidot. Meillä ei ole parantavaa taudin etenemistä estävää lääkehoitoa. Kovasti lääketeollisuus ja muut tutkijat kamppailevat tämän kysymyksen perässä. On ollut paljon toiveita liittyen näihin erilaisiin tulehdusmekanismivälitysaineisiin, mutta mikään sieltä ei ole vielä tuonut sitä ratkaisua tähän vaivaan. Se on yksilöllistä ja ohjataan käyttämään potilasta sitten ohjeiden mukaan, lääkärin ajatusten mukaan. Tässä tämä lääkehoidon pyramidi, kaikki lähtee parasetamolista, tulehduskipulääkkeet, opiaatit, tramadoli ja kodeiini ovat siellä vasta kärjessä. Ja sitten nämä paikalliset tulehduskipulääkkeet, tulehduskipukeelit ja sitten kortisoni- ja hyaluronaattipistokset niin toimivat siinä rinnakkaishoitona. Mutta lähtökohta on tuo parasetamoli. Vaikka sen teho tänä päivänä on pienehkö tutkimusten mukaan, niin kyllä se osalla ja tutkimusten mukaan, niin sanotaanko kolmaksi osalla, niin se toimii ja on yhtä tehokas kuin on tuo tulehduskipulääke ja osalla jopa tehokkaampikin.
mutta pääsääntöisesti totta on niin, että tulehduskipulääkkeet ovat teholtaan napakampia kuin sitten parasetamoli. Mutta samaan hengenvetoon sanon myös sen, että jos verrataan hoidon tehoa kipulääkkeet versus liikuntaharjoittelu, niin liikuntaharjoittelu on vähintäänkin yhtä tehokas kuin on lääkehoito, parasetamoli ja tulehduskipulääkkeet, jos verrataan näitä. Parasetamolia on käsikaupasta saatavissa niin 500 milligramman kuin gramman tabletteina. Siinä perusperiaate on, että maksimissaan 3 grammaa vuorokaudessa sitä voi käyttää. Ikäihmisellä niin sanoisin, että 2 grammaan nosto. Siitä ylöspäin harvemmin merkittävää lisätehoa tullaan saamaan. Soveltuva käyttö niin kuin omahoitoon parasetamolin lisäksi on tulehduskipukeelit. Näitä on useanlaisia markkinoilla. En ole mitenkään liittynyt näiden valmistajien seurakuntiin tai muuhun vastaaviin, mutta otin vain kuvat ajatuksena, että on esimerkiksi Feldeen ja Voltaren porttekeeli ja näin poispäin. Ne on yllättävän kalliita, jos tuolta menee apteekista ostamaan ja siinä mielessä niin se on oma haasteensa sitten, että niiden hinta on selvästi isompi kuin esimerkiksi näiden perinteisten suun kautta otettavien kipulääkkeiden, mutta kuuluu ilman muuta niin kuin tähän hoitovalikoimaan. Tulehduskipulääkkeiden osalta kaikki on keskimäärin yhtä tehokkaista. Ei ole semmoista parempaa tehokkuuslääkettä, tulehduskipulääkettä, kun verrataan toinen toisiinsa. Ja siellä on hyvin paljon niin kuin potilaskohtaisia eroja. Ja siinä ei välttämättä minäkään ole löytänyt oikein semmoista kunnon logiikkaa, miksi toisella se toimii paremmin, toinen preparaatti kuin toisella. Ja sama koskee sitten näitä siedettävyysongelmia. Osalla tulee vatsaongelmia ja näitä tulee miettiä ja olla näiden kanssa hyvin kriittinen. Siinä mielessä, että jos tulehduskipulääkettä käytätte omaehtoisesti sieltä käsikaupasta ostettuna apteekista tai muusta paikasta, niin lähtökohta noin keskimäärin voisi olla se, että korkeintaan se 3-5 vuorokautta, ja jos sinä aikana ei tapahdu vastetta siihen teidän vaivaanne, niin lopettakaa mieluummin käyttö ja ottakaa sitten yhteyttä ammattilaiseen. Mutta että tämä parasetamoli ja tulehduskipukeeli, niin ne on semmoista käyttökelpoista niin kuin lääkerepertuaria, mitä voi hyvin käyttää niin kuin omaehtoisessa kotihoidossa. Mutta sitten näiden suukautta otettavien preparaattien osalta niin varovaisuutta. Niitä on useammanlaisia, on ketoprofeiini, ibuprofeiini kauppanimeltään ja nyt on myös naprokseeni olemassa. Apteekkihenkilöstö neuvoo näiden käyttöä. Sitten opiaattien osalta, nämä ovat siis sellaisia kauppanimeltään kuin Panacod, Tramal, Trambo, Tradolan, Retard, vastaavia valmisteita. Ne ovat lieviä opiaattia. Niiden vaikutusmekanismi on se, että ne muokkaavat meidän kivun välitysjärjestelmää niin, että ne pyrkivät niin kuin vähentämään piiskaamaan elimistön omaa kipua lieventävää systeemiä. Mutta toisaalta sitten yksi mekanismi Panacodin osalta on se, että se kodeiini, mikä siinä on se aine, niin se ei ole se vaikuttava aine, vaan että se kodeiini muuttuu morfiiniksi. Ja itse asiassa niin se saattaa olla osalla hyvinkin koukuttava aine. Huomioiden, että sen aineen vaikutusaika on 3-4 tuntia, niin siinä mielessä niin tällaista preparaattia itse ainakin praktikuissa pyrin välttämään. No tapauskohtaisesti sitä tulee miettiä, mutta siihen liittyy se lääketoleranssin ja sitten toisaalta kiinni koukuttamisen riski. Ja sitten näihin liittyy toisaalta sitten näitä erilaisia muita siedettävyysongelmia ja ne sitten ikäihmisen kanssa käytössä niin on meidän otettava huomioon. Sitten ihan viimeisiä dioja täällä glukokortikoidit, hyaluronaatti, nivelpistokset. Perus hyvä periaate on edelleenkin ja aivan käypää hoitoa on tähän tuleva käypähoitosuosituksen minipäivitys ei ota kantaa, mutta että glukokortikoidit ovat tulehduksellisen nesteilevän nivelrikkovaiheen käypää hoitoa. Se lievittää keskimäärin 2-3 viikkoa sitä pahenemisvaiheen kipua ja se yleensä riittää. Osalla saattaa olla useamman kuukauden vaste siitä. Isoon niveleeseen pystyy laittamaan kortisonipistoksen 3-4 kertaa vuodessa ilman, että se aiheuttaa mitään merkittävää niveruston tuhoa tai muuta pahaa siellä nivelessä, eikä se aiheuta osteoporosia. Kiistelty preparaatti on sitten tämä kukonhelttauute. Tästä on puolesta ja vastaan, niin kansainväliset tutkimukset ovat ristiriitaisia sen suhteen kuin sitten mitä potilaatkin kertoo. Mutta jos mietitään sitä tilannetta vastaavasti kuin näiden muidenkin kiisteltyjen hoitojen osalta, että jos on vaihtoehtona
tai ei pystytä tekemään jotain leikkausta tai muuta, niin kyllä tämäkin on ihan väärti kokeilla sitten yhtenä tätä laaja-alaista repertuaria. Meillä on useammanlaisia hyaluronaatteja, on kolmesti annettavia, kerran viikossa annettavia pistoksia. Nykyään on sitten tällainen kerran puolessa vuodessa annettava pistos. Ja niihin liittyy sitten tietysti se, että ne täytyy tehdä lääkärin taholta. Se vaatii hyvän steriliteetin ja sitä kautta sitten myös hallitun osaavan pistoksen, että, että se tehdään ihan sitten kirjan mukaan. Viimeisenä. Ei yhtään vähemmän kiisteltynä ja osin parjattuna on sitten nämä erilaiset ravintovalmisteet. Amerikassa puhutaan glukosaminista, kondroitiinisulfaatista, hyaluronaatista enemmän niin kuin ravintolisinä kuin varsinaisena lääkkeenä. Meillä Suomessa tällä hetkellä on sekä glukosamiini että kondroitiini lääkevalmisteena ja niiden osalta pääsääntöisesti kansainväliset tutkimukset, ne, jotka on tehty, sanotaanko, kovimman vaatimuksen mukaisissa tutkimusasetelmissa, osoitus on, että näillä ei ole kipuun ja toimintakykyyn merkitystä. Oma potilaskokemukseni taas sanoi, että osalla näin kuitenkin on. Se kuukauden kolmen käyttö näyttää, ne ei näyttää pahenakkaan, sanoo savolainen, niin voi ainakin kokeilla ja katsoa, että onko vastetta, jos mietitään sitten muita vaihtoehtoja tai niitä ei välttämättä sitten ole. Summa summarum, tämä on se hoitopyramiidi polvi- ja lonkkaniverikon osalta ja tämä on hyvin yleistettävissä myös muihinkin niverikkovaivoihin tai niverikkoihin muualla elimistössä. Itsehoidon ohjaus, se nivelopas tarjoaa mainion apukeinon siinä, mitä niverikko on. Siellä käydään se asia lävitse, sitten vastaavat nämä tilaisuudet. Tämäkin tullaan nauhoittamaan, niin tämä voi kuulla sitten myöhemmin. Jos on ylipainoa, lihavuutta, silloin laihduttaminen, liikuntaharjoittelu säännöllisenä, samoin kuin sitten näiden tarvittaessa liikkumisen apuvälineiden käyttö. Kipulääkityksenä listalla ja järjestyksessä parasetamoli, tulehduskipulääkkeet, opioidit tai näiden kombinaatio. Sitäkin lääkäri voi esittää teille ja niiden ohjeiden mukaan mennä. Sitten rinnakkaishoitona voidaan käyttää erilaisia fysikaalisia hoitoja, joista mainitsin äsken nämä termiset hoidot, kylmä lämpöhoito, sähkökipuhoito ja sitten tuet. Ja sitten vielä rinnakkaishoitona tarvittaessa voi kokeilla tapauskohtaisesti yksilöstä riippuen, niin erilaisia pistoshoitoja. Tähän lopetan. Kiitos. Joo, kiitos Jari erittäin laadukkaasta ja ennen kaikkea käytännönläheisestä esitelmästä. Ennen kuin Jari karkaat, niin otetaan muutama akuutti kysymys, jos nousee mieleen tässä vaiheessa. Niverikon, sieltä oli ensimmäinen puheenvuoro pyydetty. Ole hyvä. Pyydettiin kommenttipuheenvuoroa votkasta niverikon hoitomuotona. No, kertoisikohan tarinan, mutta Anopin kanssa oltiin kerran tuolla ulkomaanreissulla ja meillä oli kaksi huolta. Mä puhuin huonosti ruotsia ja hänellä ei polvi liikkunut ja todettiin tähän yksi ja hyvä vaihtoehto ja hoito ja Tätä ainetta, en muista oliko se vodka tai muu vastaava, mutta että minun ruotsinkielinen taitoni parani ja hänen polvensa notkistui. Eiköhän se ollut tyhjentävä vastaus. Kiitos Jari. Oliko muita kysymyksiä? Nyt pikkuin sieltä. Eli kysymys koski kollageeniluontaistuotteiden vaikutusta niverikon hoitovaihtoehtona. Ihan vastaavasti kuin näistä glukosaminista, kondroitiinista ja hyaluronaateista, niin tämä kuuluu samaan kategoriaan nämä kollageenipreparaatit. Ja nykykäsitys ei ole osoittanut tai nykytutkimus siitä, että näillä olisi merkitystä niverikon hoidossa, ei oireenmukaisessa eikä myöskään sitten
niverrustoa korvaavana tai korjaavana systeemin. Eli siinä mielessä niin varauksellisesti suhtaudun näihin. Mutta ei estä kokeilemasta. Ehkä se suurin haaste myös liittyy näihin moninaisiin luontaistuotevalmisteisiin, että on monesti hiukan epäselvää, että mitä ne oikeastaan niin kuin sisältää. Joten on hiukan vaikea niin kuin kommentoida sitten niiden vaikutusmekanismeja. Yleisesti ottaen voidaan todeta näin, että niiden tehoa ei ole osoitettu lääkkeiden vaadittavalla tavalla. Ole hyvä. Eli kysymys koski lämmön vaikutusta oireiden hoitoon. Tietysti se näkymä siitä itsekin havaitsee, että onko siinä turvotusta. Ja toinen on, että omalla kämmenellä tai kämmen selällä erityisesti pystyy kokeilemaan sen, että onko se lämpimämpi kuin esimerkiksi toinen polvi ihoalue tai sitten se ympäröivämpi ihoalue siitä. Ja pääsääntöisesti sen turvotuksen olemassaolo plus sitten, tai jos siinä on se lämpimyys, niin se viittaa niin kuin tämmöiseen lieväasteiseen tulehdukselliseen tilaan. Ja silloin ensisijaisesti kylmä. Ja sitten päinvastoin, että jos siinä ei ole sitä lämpötilaeroa, niin se voi se lämpöhoito. Mutta tämä on niin yksilöllistä, että sanon potilaalle, että vasteen mukaan. Ja että jos sitä käyttää, jos se hivenenkään helpottaa, niin kannattaa käyttää useamman kerran päivässä, jotta se vaste sitten kunnolla tulee näkyviin. Että ei usko siihen kertaan, vaan että voi kokeilla sitten jopa vaihtoehtoisesti samaan aikaan, samana päivänä, niin sekä lämmintä että kylmääkin. Hyvä, kiitoksia. Mennään tässä vaiheessa eteenpäin. Meillä on loppuvaiheessa varattu aikaa vielä kysymyksille sitten, niin voidaan jatkaa tässä kohtaa sitten Jarin prässäämistä aiheen tiimoilta. Toisinaan käy siten, että nämä Jarin mainitsemat konservatiivisen, eli ei-leikkauksen hoidon keinot eivät tuota riittävää apua siihen päivittäiseen kipuun ja toimintakykyyn, ja tulee harkittavaksi tekonivelleikkaus. Ja tästä aiheesta tulee alustamaan Tatu Mäkinen, joka on ortopedi, tekonivelkirurgi. Tatu on Suomen ihan ykkösketjua tässä tekonivelleikkausten tekemisessä. Ole hyvä, Tatu. Joo, kiitos Ville. Me järjestettiin ennen joulua hieman vastaava luentotilaisuus ja meillä oli silloin noin 200 ihmistä siellä kuuntelemassa ja nyt meillä on yli 600 ihmistä täällä, että selkeästi tämmöisille tilaisuuksille näyttää olevan tarvetta. Kertaan tässä ensin hieman nivelten rakennetta. Polvinivel on ihmisen suurin nivel ja se on itse asiassa yllättävän monimutkikas rakenne. Luiset osat polvinivelessä on tämä reisiluun alaosa, sääriluun yläosa sekä sitten myös polvilumpio, mikä niveltyy tähän reisiluun uraan. Polvessa on sen lisäksi sivusiteet, mitkä tukevoittaa polvea sivuttaessuunnassa sekä ristisiteet, jotka tukee polvea etu-takasuunnassa. Polvessa on myöskin nivelkierukat, jotka toimii eräänlaisina iskuvaimentimina. Ja luonnollisesti tämän nivelrikon yhteydessä tärkeä komponentti polvessa on myöskin rustopinnat, jotka verhoaa näitä luiden päitä. Yleensä ajatellaan, että polvinivelessä tapahtuu vain koukistus- ja ojennusliikettä. Se ei täysin pidä paikkaansa, koska polvessa tapahtuu myös kiertoliikkeitä ja se onkin itse asiassa varsin monimutkikas nivelmallintaa. Lonkkanivel ymmärretään hieman yksinkertaisemmaksi niveleksi. Se on pallonivel muodoltaan ja tämä nivelen muoto mahdollistaa hyvin suuren nivelen liikealan. Lonkkanivelessä on reisiluun pää, mikä on ruston verhoama ja se niveltyy tänne lonkkamaljakkoon, mikä on lantiossa semmoinen kuppimainen osa. Lonkkanivelessä on myöskin rustorengas tämän nivelen ympärillä, joka hieman antaa sille tukevuutta. Ja lonkassa on poikkeuksellisen vahva nivelkapseli lisäten sen tukevuutta, koska siinä se liikeala on niin iso.
No mikä on tekonivel? Tekonivel on tarkoitettu korvaamaan viottunut nivel. Se on lyhykäisyydessään se. Jo, tässä on nyt oikealla puolen kuvattu polven tekonivelleikkausta ja voidaan todeta, että tämmöinen tekonivelleikkaus on tämmöinen pinnotustyyppinen toimenpide, eli viottuneet nivelpinnat tasoitetaan ja ne tehdään sen muotoiseksi, että siihen nämä tekonivelkomponentit saadaan istutettua. Luihin kiinnittyvät osat on metallia ja näiden tekonivelten liukupinta on joko muovia tai lonkassa joskus keraamia. Ja kaikki tekonivelet on suunniteltu siten, että ne mallintaisi oman nivelen toimintaa. Valitettavasti se aivan 100-prosenttisesti siinä ei ole vielä onnistuttu. Ja tämän johdosta niin harvoin voidaan luvata potilaalle niin kuin 100-prosenttista oirehelpotusta. Ja täytyy muistaa, että tekonivelleikkauksen tärkein aihe kiistatta on kivun lievitys. Mitä tauteja me hoidetaan tekonivelillä? Niverikko on toki kiistatta se yleisin. Tässä oikealla puolella on kuva reisiluun alaosasta, missä erittäin hienosti näkyy tässä kohdin täysin rustoton alue, eli tämä luu kiiltää valkoisena tässä ja vieressä on tämmöistä pehmeämmän näköistä rustokudosta. Tältä se niverikko näyttää sitten, kun sitä pääsee omalla silmällä katsomaan. Nivelreuma, sen merkitys on ajan saatossa hieman vähentynyt. Uudet nämä reumalääkkeet on selkeästi vähentänyt tämmöisen nivelreuman aiheuttamaa niveltuhoa. Toki niitä edelleen vielä näkee. On mahdollista, että kehittyy jonkinasteinen luun verenkiertohäiriö, tyypillisesti tämmöisistä korkea-annos kortisoneista tai syöpähoidoista. Myöskin vammojen jälkeisissä tiloissa, esimerkiksi lonkkamurtuma tai polvenalueen murtuman jälkitila, niin voidaan ajautua tekonivelleikkaukseen. Tai sitten meillä voi olla synnynnäisiä tai kehityksen aikaisia rakenneongelmia tyypillisesti lonkkanivelen osalta. No asia ei nyt sitten käytännön työssä ole aivan niin selkeä, eli se, että niin kuin lonkan alueella tuntuu kipua tai polven alueella tuntuu kipua, niin se ei aina tarkoita, että se tulee siitä nivelestä, vaan meidän täytyy aina silloin, kun me potilasta hoidetaan, niin käydä ainakin omassa päässä tämmöinen tietty erotusdiagnostiikka läpi, että me varmistutaan, että oirekuva tulee sieltä nivelestä eikä jostain muusta syystä. Tähän on listattu tämmöisiä tautitiloja, mitkä voi niin kuin simuloida nivelrikkokipua. Näistä tyypilliset on tulehdukselliset nivelsairaudet, kihti. Sitten meillä on paljon rasitusperäisiä kiputiloja, limapussin tulehduksia, jänteiden ärtymisiä. On tiettyjä rakenteellisia syitä, missä se ongelma ei kuitenkaan ole suoranaisesti siinä nivelrustossa. Meillä erityisesti nuoremmilla saattaa joskus tulla luuston rasitusperäisiä tiloja tai vanhemmassa ikäryhmässä varsin yleinen on tämmöinen hermoperäinen säteilykipu selästä. Myöskin tämmöinen verenkiertoperäinen katkokävely voi aiheuttaa reiden polvenalueen kipua ja sitten meillä on muita harvinaisempia syitä, kuten pahanlaatuiset kasvaimet. Jos me keskitytään nyt tässä nivelrikkoon, tärkeimpiä oireita nivelrikossa on rasitusriippuvainen kipu. Lonkan osalta kipupaikka on tyypillisesti nivunen, pakara ja reisi, erityisesti reiden etuosa, ja se voi säteillä myös jopa polveen asti. Kuten sanoin, niin se alkuvaiheessa kipu on tyypillisesti rasitukseen
liittyvä, eli rasituksen aikana välittömästi sen jälkeen, mutta kun niverikko etenee, niin silloin tulee myös lepokipua. Polven osalta se kipupaikka on ehkä niin kuin spesifimpi. Tarkoitan sitä, että se ei tyypillisesti säteile niin paljon kuin lonkka, niverikko, kipu, vaan se polvi niverikkoon liittyvä kipu tuntuu joko polven sisä- tai ulkosyrjällä tai sitten polven etuosassa. Niverikon edetessä nivel jäykistyy. Lonkassa tyypillisesti kiertoliikkeet on ensimmäiset, mistä sen huomaa polvessa. Sekä ojennus- että koukistusliike lähtee pienenemään. Erityisesti lonkan osalta potilas saattaa alkaa ontumaan ja sen näkee yleensä jo hyvinkin kaukaa. Meillä on käytössä tiettyjä tämmöisiä oireluokituksia, millä me arvioidaan niverikon vaikeusastetta. Kävelymatka on yksi erittäin hyvä tämmöinen toimintakyvyn mittari. Me ajatellaan, että niverikko aiheuttaa vaikean toimintakyvyn alenemaan, jos potilas ei pysty kävelemään kuin noin 200-300 metriä ennen kuin se niveleen liittyvä kipu sitten pakottaa pysäyttämään. Ja keskivaikeassa toiminnan vajauksessa tyypillisesti rajana on kilometri. Tästä täytyy huomioida, että nuoremmat potilaat pystyy kävelemään sen kivun kanssa. Eli he sanovat, että joka askeleella sattuu, mutta silti hän kävelee. Niveleen liittyy usein toiminnallisia rajoituksia. Pääosin se on tämän nivelen jäykistymisen suhteen. Niveleen voi myös tulla tämmöistä pettämisen tunnetta ja kuten mainitsin jo aiemmin tämän ontumisen. Yösärky on erittäin tärkeä asia. Yleensä kuvaan potilaalle, että kun keskustellaan tämmöistä yösärkyvaivasta, että jos ei ihminen saa yöllä nukuttua, niin sitä alkaa tulla hulluksi. Eli se yöuni on potilaan niin kuin henkiselle jaksamiselle todella tärkeä. Ja jos se 3-4 kertaa yöllä herättää, kun kylkeä kääntää, niin ei sitä ihminen hirmu kauan jaksa. Kuten professori Arokoski näytti meille röntgenkuvia, niin tosissaan käytössä on tämmöinen luokitus 0-1, jossa nämä asteet 3 ja 4 tarkoittaa vaikeaa niverikkoa. Yleensä kuvaan potilaalle, että tämä rako, mikä täällä luiden välissä on, ei ole tyhjää, vaan se on rustoa. Sitten kun se rusto kuluu, se rako kapenee ja erityisesti kun me puhutaan tämmöisestä vaikea-asteisesta niverikosta, niin silloin siellä ei käytännössä rakoa enää näy, vaan ne luut on vastakkain. Sen lisäksi näissä tyypillisesti röntgenkuvissa todetaan tämmöisiä luunokkia, mitkä osaltaan liittyy siihen heikentyneeseen liikealaan. Tässä on vielä lonkka ja polvi allekkain, missä todetaan tätä tiettyä skaalaa, missä se niverrako sitten kapenee ja ne luut tulee vastakkain. Tarvitaanko magneettikuvausta? Ei rutiinisti. Eli käytännössä diagnostiikassa hyvin usein pärjätään röntgenkuvauksella, mutta magneettikuvaus on käyttökelpoinen tutkimus tämmöisissä erityistilanteissa. Yleensä tämmöinen erityistilanne on se, että potilas on poikkeuksellisen oireinen, mutta röntgenkuva on siisti. Eli se tilanne on epäsuhtainen. Magneettikuvaushan ei perustu röntgensäteisiin. Se on sikäli turvallinen tutkimus. Ja se pystyy osattamaan ja kuvantamaan sen rustokudoksen ja ne rustopuutosalueet. Röntgenkuvistahan me vaan niin kuin epäsuorasti päätellään sitä asiaa. Esimerkiksi tässä esimerkkikuvassa me nähdään tämmöinen verenkiertohäiriö molemmissa lonkissa ja tyypillisesti potilas on siis erittäin kipeä, mutta röntgenkuva näyttää vielä tässä vaiheessa ihan siistiltä.
Magneettikuvaus ei luonnollisesti sovellu kaikille, eli jos on sydämen tahdistin tai jonkinlainen lääkeainepumppu, niin magneettikuvausta ei voida tehdä. Milloin se tekonivelleikkaus on aiheellinen? Meillä on tämmöinen yleisohjeistus tästä, joka on näin, että tekonivelleikkaus on vakiintunut vaikean ja konservatiivisen hoitoon huonosti reagoineen niverikon hoitomuoto. Eli korostan tässä sanaa vaikea, eli tekonivelleikkaus on tarkoitettu vaikeaoireisen niverikon hoitoon. Se ei ole suunniteltu lievän tai edes kohtalaisen niverikon hoitoon. Ja sama hengenveto on myös, että nämä muut ei-leikkaukselliset hoidot tulee olla läpikäyty ja niistä se teho täytyy olla riittämätön. Tämä perustuu kuitenkin yksilölliseen arvioon. Tämmöistä aivan universaalia yleismaailmallista ohjetta ei kyllä minun mielestä voida tehdä, vaan tässä täytyy huomioida potilas ja se potilaan elinympäristö ja kipuhaitat ja miten se sitten siihen elämään vaikuttaa. Itse käytän tämmöisiä kriteerejä, eli tämä kävelymatka, kilometri, aika usein keskustellaan tästä. Ja sitten käydään kyllä läpi tämä ei-leikkauksellinen hoito, että miten se on toteutettu, onko se toteutettu niin kuin se nykykäsityksen mukaan kuuluu toteuttaa. Tämä yöuniasia on minun tämmöisessä niin kuin puntarissa aika korkealla ja sen potilaat tosissaan väsyy ihan, ei ne jaksa, jos se yösärku on niin kuin jatkuvaa. Eli se puoltaa kistatta leikkaushoitoa. No milloin leikkaus tulisi tehdä nopeasti? Tämä on suoraan käypähoitosuosituksesta. Eli ajoittain meillä on polviniverikon suhteen tämmöinen nopeasti etenevä virheasento, erityisesti tämän pihtipolvisuuden suhteen. Ne saattaa edetä hyvinkin nopeasti ja silloin se leikkaus kannattaa myös sit tehdä nopeasti, jotta vielä pärjätään semmoisella tavanomaisella tekonivelmallilla, että ne nivelsiteet eivät liikaa venyty. Myöskin tämmöiset verenkiertohäiriön pohjalta kehittyneet niverikot on yleensä aika poikkeuksellisen kipeitä ja silloin leikkaukseen tulisi päästä varsin pikaisesti. Kuten jo mainitsin, jatkuva yösärky, jatkuva päivittäinen leposärky ja huomattavat toiminnalliset rajoitukset, mitkä tyypillisesti tulee esiin sen hankalan jäykkyyden myötä. No milloin ei leikata? Jälleen tämmöinen yleisohje, jos toimenpiteen riskit on odotettuja hyötyjä suuremmat, eli perustuu yksilölliseen arvioon. Meillä on nykypäivänä todella harvoin enää semmoisia potilaita, mistä niin kuin todetaan, että potilas ei uskota, että potilas ei kestäisi leikkausta, mutta saattaa joskus tulla tilanteita, milloin todetaan ennen leikkausta selvittelyissä, että potilaan keuhkotilanne tai joku sydäntilanne on niin huonossa kunnossa, että ei uskalleta leikkaukseen lähteä. Myöskin sairaaloinen ylipaino niin voi olla leikkauksen este. Ja aika ajoin tulee sellainen potilas, että sitten kun käydään läpi, että minkälainen toimenpide se on, miten se toipuminen vaatii, niin potilas saattaa sitten vielä päättää, että ehkä se nyt ei vielä olekaan se järkevä hetki. Silloin, jos me ei pystytä niin kuin leikkauksellisesti hoitamaan, niin silloin toki pyritään optimoimaan tämä ei-leikkauksellinen hoito sitten kaikin eri keinoin. Näytän tässä muutamia kuvia vielä tekonivelleikkauksen niin kuin kulusta ja hieman historiasta. Eli lonkan tekonivel on ollut jo ensimmäisen kerran vuonna 1962 käytössä. Sitä ennen on tehty erinäisiä leikkaustoimenpiteitä, mitkä nyt sitten käytännössä jäi pitkälti pois silloin, kun tämmöinen tekonivelleikkaus tuotiin esiin. Tässä on kuva tästä ensimmäisestä lonkkatekonivelestä. Nämä komponentit kiinnitettiin luusementillä. Tämän ongelma oli tämän muovin kuluma, eli tämä muovi oli niin pehmeää, että siitä irtosi semmoista muovihiukkasta ja se luu lähti syöpymään tämän tekonivelen ympäriltä. Tämän päivän tekonivel
näyttää tältä, kun se tässä oikeanpuoleisessa kuvassa on. Meillä on kuppiosa, joka voidaan kiinnittää ilman sementtiä tai sementin kanssa kuppiin. Asennetaan tämmöinen liukupinta eli laineri, mikä tyypillisesti on muovia. Sitten meillä on tämä varsiosa, mikä samalla tavalla voi olla myöskin tämmöinen ilman sementtiä tai sementillä kiinnittyvä. Ja siihen varsiosaan kytketään tämmöinen nuppi. Ja varsinainen liike tapahtuu tästä nupin ja linerin välisestä nivelestä. Eli loppujen lopuksi ihan hirmu paljon niihin alkuaikojen tekoniveleen ei ole tapahtunut muutosta. Mitä sitten lonkan osalta niin kuin viime aikoina on tapahtunut? No, tänä päivänä me osataan suunnitella nämä leikkaukset paljon tarkemmin. Pystytään arvioimaan, että minkä tyyppisestä tekonivelkomponentista, että mikä siihen luuhun istuu parhaiten. Ja tämä on johtanut siihen, että pystytään tyypillisesti se lonkan pituus ja ulkonema paljon paremmin palauttamaan. No, implantit on kehittynyt sekä nämä ilman sementtiä kiinnittyvät, että myöskin sitten se sementöintitekniikka on kehittynyt. Liukupinnat on merkittävästi parantunut, eli tällä hetkellä ehkä se yleisin käytetty kombinaatio on tämmöinen metallinuppi vastaan se kovetettu muovi. Siitä on tutkimuksia, menee tällä hetkellä 13 vuoteen, ja se kuluma siinä on niin pientä, että sitä ei ole pystytty mittaamaan. Eli ne ihan oikeasti siellä on tapahtunut todella iso harppaus siinä kuluvuusasiassa. Myös nämä nuppikoot on kasvanut, joka sallii sen, että se lonkan tekonivel on yleensä hyvinkin tukeva. Ja toki koko hoitoprosessi on parantunut, eli potilas nostetaan hyvin pian liikkeelle ja kannustetaan semmoiseen omatoimiseen kuntoutukseen. Tässä on kaavakuva lonkan tekonivelleikkauksesta, eli potilas on kylkiasennossa. Leikkaus tehdään joko tämmöisessä selkäpuudutuksessa tai nukutuksessa. Ja käytännössä se reisiluun pää, missä on se kuluma, rustopuutos, se poistetaan. Ja me muotoillaan pesä tälle kuppikomponentille tänne lonkkamaljakkoon ja vastaavasti sitten kanava tänne reisiluun sisään tänne yläosaan. Toki tämä on hyvin yksinkertaistettu kuva siitä toimenpiteestä. Tässä on muutama röntgenkuva, missä nyt kuvataan vaan tätä kiinnitysasiaa, eli tämä vasemmanpuoleinen kuva, kummatkin osat on kiinnitetty ilman sementtiä. Tässä keskimmäisessä kuvassa varsi on kiinnitetty sementillä, kuppi ilman sementtiä, ja oikeanpuolemmaisessa kuvassa molemmat osat on luusementillä kiinnitetty. Potilas ei oikeastaan tiedä, että kumpaa on tehty, ja tämä on enemmänkin tämmöinen ehkä leikkaavan lääkärin pohdinta, että mikä on se järkevin, ja tärkein asia siinä on niin kuin arvioida se luun laatu. Eli sitten kun ihminen ikääntyy, niin kyllä se on luonnollista, että luu erityisesti tässä reisiluun puolella heikkenee, ja silloin tämmöinen sementtikiinnitteinen varsi on yleensä nähty kyllä niin kuin turvallisemmaksi. Molemmat toimii erittäin hyvin. Jos katsotaan vähän polven osalta, niin polven tekonivele tuli yli 10 vuotta myöhemmin kuin lonkan. Ja tässä on oikeastaan kuvia niistä. Ja hieman samantyyppinen homma sanoisin näin, että tämä konsepti, että minkä tyyppiset osat tässä on, niin ne on aika lailla pysynyt samana. Se, mitä polvessa on tullut lisää, niin ne muovit on hieman kehittynyt. Sillä on tullut eri tukevuusasteen ratkaisuja, eli pystytään hoitamaan niin kuin pahempia virheasentoja nykypäivänä kyllä mitä aikaisemmin. Kuten jo mainitsin, niin tämä polven tekonivel, niin kyllä me tulkitsen sen enemmän tämmöiseksi pinnotustyyppiseksi tekoniveleksi, koska tämä tekonivelmalli, niin sen toiminta vaatii, että polven omat nivelsiteet on toimivana siinä. Eli sisempi sivuside, ulompi sivuside, takaristiside. Ja ne lihakset tarvitaan myöskin siihen. Ja eli enemmän semmoinen niin kuin pinnotustyyppinen toimenpide, missä sitten korvataan ne viottuneet rustopinnat.
Nyt on viime aikoina, on, kuten sanoin, niin ne muovit on hieman parantunut, eli silloin pyritään paremmin niin kuin mallintamaan sitä polven omaa liikettä. Ja sitten tässäkin suhteen, niin tämä hoitoprosessi, niin siellä on ehkä se kaikista isoin. Me käytetään tänä päivänä tämmöistä liapuudutusta, eli polven nivelen ympäristöön laitetaan semmoista niin kuin isot määrät paikallispuudutetta, ja tämän johdosta se polvi on aika lailla kivuton sen ensimmäisen vuorokauden, eli käytännössä tämmöisiä, mitä aiemmin käytettiin paljon epiduraalipuudutteita, niin ne on kyllä jäänyt aika lailla historiaan, että tämä paikallispuudutus on osoittautunut niin hyväksi. Ja pyritään potilas heti laittamaan liikkeelle, eli polvinivelen osalta sallitaan vapaa liikeala ja täysipainovaraus. Polvi, tekonivelleikkaus tehdään selkäasennossa. Samoin se voidaan tehdä joko puudutuksessa tai nukutuksessa. Ja sitten kun ne luut on pinnotettu näillä osilla, niin laitetaan se paikallispuudutus tänne ympäröiviin pehmytkudoksiin. Tässä on röntgenkuva polvi tekonivelleikkauksesta. Tekonivelleikkaus on iso toimenpide. Se on ihan varmasti iso toimenpide ja siihen liittyy tiettyjä riskejä. Joskus tämmöinen niin kuin kuntoutumiseen vaadittava aika saattaa yllättää potilaan, erityisesti polven osalta. Muita tämmöisiä riskejä on infektio eli tulehdus. Tämä on harvinainen, sen esiintyvyys on alle prosentti ja kaikki me tehdään, että semmoista ei tule, mutta valitettavasti joku potilas sen saa. Tulehdus voi vaatia puhdistusleikkauksen tai jopa pahimmassa tapauksessa uuden tekonivelen asennuksen ja tämän tulehdusriskin pienenemiseksi me pyritään kyllä kaikkemme tekemään. Eli potilaan täytyy käydä hammaslääkärissä, se pitää tarkistaa, että siellä ei ole mitään piileviä infektiopesäkkeitä, iho pitää olla kunnossa leikkaushetkellä, jos potilaalla on sokeritauti, se sokeritasapaino pitää yrittää saada kuntoon ja myöskin ylipainoisen potilaan on suotavaa laihduttaa. Muutama sana nyt muista riskeistä. Lonkan tekonivel voi mennä pois paikoiltaan ja silloin se joudutaan nukutuksessa laittamaan takaisin. Se suuri riski on ensimmäisen 6 viikon aikana jonkinlaisessa kaatumistilanteessa tai että se jalka luiskahtaa alta. Tämän esiintyvyys on myöskin hyvin harvinainen. Lonkkaleikkauksessa on mahdollista hieman säätää sitä raajapituutta. Käytännössä se raajan pituus pysyy ennallaan tai se jonkin verran pitenee. Ja me pyritään siinä nyt luonnollisesti niin kuin tasoittamaan tämmöiset pituuseroasiat. Tässä pituuseron suhteen se leikkaustekniikalla on korostunut rooli siinä, että sen pituuden saan kohdalleen. Polven osalta tunnetaan tämmöinen jäykkyysoireyhtymä, jossa tuntemattomasta syystä niin tapahtuu liiallista arpikasvua sen polven sisällä ja se voi vaatia sitten tämmöisessä kevyessä nukutuksessa tehtävän polven liikealan lisäyksen. Ja erittäin harvinainen on myöskin tämän tyyppinen hermovaurio polven tekonivelleikkauksen yhteydessä ja tämä oikeastaan on kuvattu tämmöinen riski tämmöisen hankalan, pihtipolvisen ja erityisen jäykän polven tekonivelleikkauksen yhteydessä. Erittäin harvinainen. Yhteenvetona toteaisin, että tekonivelkirurgia on kuitenkin yksi nykylääketieteen vaikuttavampia toimenpiteitä. Tekonivelkirurgian sen vasteen näkee heti. Tästä ei tarvitse tehdä tutkimusta, että auttaako se. Silloin, jos meillä on potilaalla kiistaton nivelrikko, se leikkaus tehdään teknisesti oikein, niin potilas hyötyy siitä.
Potilaan ja lääkärin yhteistyö on tässä toipumisprosessissa aivan olennaista. Potilaan täytyy sitoutua tähän hoitoon, leikkaus täytyy tehdä oikeaoppisesti ja potilaalla on kyllä iso rooli leikkauksen jälkeen, erityisesti polven tekonivelleikkauksen jälkeen siinä kuntouttavassa vaiheessa. Leikkaushoidon myötä potilas pystyy saavuttamaan takaisin liikunnan ilon ja kivuttomamman elämän. Kiitos. No niin, kiitos Tatu erinomaisesta esitelmästä. Ladataan sitten vielä illan viimeinen esitelmä ja otetaan muutama kysymys tähän väliin, jos herää Tatulle mietteitä ja aatoksia. Sieltä rouva pyysi. Pystyttekö rouva pikkasen lujempaa puhumaan, että ihan ei kuulu. Joo. Eli mikä on osteoporoosin vaikutus tämmöisen leikkausen tekniseen suorittamiseen? Joo, kiitos. Ihan hyvä kysymys. Polven osalta osteoporoosilla ei juurikaan ole merkitystä. Lonkan osalta se täytyy kyllä huomioida erityisesti sen varsiosan valinnassa. En ole vielä törmännyt niin huonoluiseen potilaiseen, etteikö tekoniveltä tai tekonivelen leikkausta olisi pystytty suorittamaan. Eli se täytyy huomioida, mutta se ei estä toimenpidettä. Tästä reunasta. Eli oikeastaan kysymys oli lähinnä se, että mikä on uusta leikkausriski kääntäen, että jos tekonivel asennetaan, niin kuinka kauan se kestää se tekonivel? Voiko se tehdä uudestaan? Kyllä. Nykypäivän tekonivelet on hyvin kestäviä, kunhan sen alkutoipumisen saa vietyä niin sanotusti maaliin saakka, niin en usko, että ajaudutaan uusintaleikkauksiin minkään kuluman tai vastaavan johdosta 20 tai 30 vuoteen. Ja jos ajaudutaan, niin pystytään tekemään tämmöisiä uusintaleikkauksia. Ne on toki teknisesti astetta aina yleensä hieman vaativampia. Siellä oli punapäinen rouva siinä, olkaa hyvä. Eli kysymys kuuluu, että vieläkö tehdään lonkan pinnoite tekonivelleikkauksia? Suomessa ei ole tehty pinnoite tekonivelleikkauksia vuoden 2012 jälkeen. Ja se syy on ollut se, että siinä on käytetty semmoista metallivastaan metalliliukupintaa ja pienelle osalle potilaista kehitty siitä metallihierteestä tämmöisiä kudosreaktioita ja tehtiin tässä maassa semmoinen kollektiivinen päätös, että tämän tyyppisten tekonivelten käyttö lopetetaan ennen kuin saadaan lisää tutkimusnäyttöä. Hyvä. Siirrytään sitten pikkuhiljaa päivän viimeiseen esitelmään ennen kuin otetaan sitten loppuun se yhteinen keskusteluosuus. Meille tulee viimeisenä puhumaan osastolääkäri Mikko Rantasalo HYKSistä. Me monesti kirurgit ajatellaan, että kun tekonivelleikkaus on tehty, niin homma oli tavallaan siinä. Se on oikeastaan hyvin pieni osa totuutta. Sitten se elämä vasta oikeastaan alkaa ja Mikko kertoo meille, että mitä sen tekonivelen kanssa saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Ole hyvä, Mikko. Kiitos, Ville. Ja mukava päästä puhumaan tähänkin tilaisuuteen itselleen varsin tärkeästä ja läheisestä aiheesta, koska näitä leikkauksia kun suorittaa, niin yleensä totean potilaalle ennen leikkausta, että se minun osuus on varmasti alle puolet siitä todellisesta lopputuloksesta, mitä sitä tekonivelestä saa myöhemmin sitten irti, kun sen oikein hoitaa.
Tatun luennosta muutaman kommentin voi sanoa, että sieltä tuli muutama hyvä sana, eli sitoutuminen ja tämmöinen valmistautuminen leikkaukseen. Se on aivan oleellisessa osassa siitä, mitä tekonivelen leikkauksen jälkeen on mahdollista tehdä ja minkälainen toimintakyky siitä on mahdollista saada aikaa. Eli aloitetaan ihan siitä, kun tekonivel on asennettu, eli välitön mobilisaatio, eli liikkeelle lähtö on tämän päivän sana. Me ollaan parannettu hoitoprosesseja, joka on koitunut kokonaan potilaan eduksi, ja tavoitteena on tosiaan saada välittömästi ihminen liikkeelle. Sairaalaan ei mun mielestä tulla enää tekonivelleikkauksen jälkeen sairastamaan, vaan lähinnä kuntoutumaan. Yleensä sanokin näin, että kun ollaan leikattu, niin sairastaminen loppuu siihen, siitä alkaa uusi elämä ja uusi kuntoutuminen. Alku on aika haastavaa, mutta lopputulos on sitten hyvä, kun siihen vaan sitoutuu ja uskaltaa lähteä mukaan. Sairaalassa menee tänä päivänä tuommoinen 2-3 päivää tekonivelleikkauksen jälkeen, ja suurin syy sairaalassa oloon on se, että varmistetaan hyvä välitön kivunhoito ja turvallinen liikkuminen. Jos meillä olisi mahdollisuus kipua hoitaa niin, että me saataisiin potilaista kivuttomia, niin ei olisi oikeastaan mitään erityistä syytä, ettei potilas voisi lähteä leikkauksen jälkeen samana päivänä kotiin. Kivun hoito on oleellinen ja sitten se, että se liikkuminen lähtee turvallisesti ja ohjatusti käyntiin. Toki haavaakin seurataan siinä. Mutta parhaimmillaan niin muutama tunti leikkauksesta, heti kun puudutus tai nukutus on siinä mallissa, niin voidaan nousta jo sängyn viereen seisomaan. Ja tavoitteena, että ensimmäinen vessakäynti esimerkiksi tehdään vähän niin kuin omiin jaloin hoitajien tai fysioterapeuttien sitten siinä varmistamassa, että se liikkuminen on turvallista. Mutta sama vuorokauden aikana. Lihas ja liike- ja liikuntaharjoittelu aloitetaan myös saman tien. Se Tatun mainitsema LIA, eli tämä paikallispuudutus, on parantanut tämänkin käynnistymistä ihan merkittävästi viime vuosina. Eli se varsinkin polven kohdalta se puudute kestää siellä semmoinen 12-24 tuntia. Ja se on yleensä ensimmäisen puolivuorokautta vuorokauden varsin kivuton se polvi, kunnes se paikallispuudute sieltä liudentuu. Mutta siitä saa heti jo hyvän käsityksen, että mitä sillä polvella voi oikeastaan tehdä. Ja aivot saa viestin, että tällä polvella saa astua, vaikka sitten seuraavan päivänä se voi olla vähän kipeä. Sen nopeamman liikkeenlähdön etuna on ehdottomasti nopeampi toipuminen ja parempi lopputulos sitten pitkässäkin seurannassa. Eli jos sinne sängyn pohjalle jäädään makaa eikä oikein uskalleta lähteä liikkeelle, niin tämmöinen jäykkyys ja pidentynyt kipuilu ja kuntoutuminen on yleensä sitten vaan edessä. Pyritään myös välttämään laskimotukoksia, kun noustaan ylös, lihaspumppu toimii paremmin. Ja myös hengitysfunktiokin on parempi, kun ollaan pystyasennossa, eli keuhkot tuulettuu koko matkalta. Ja periaatteessa, vaikka varsin harvinaista onkin, niin tämmöisen keuhkokuumeen saaminenkin, niin senkin riski kyllä pienenee merkittävästi, kun on liikkeellä ja muistaa hengittää. Sitten kun ollaan sieltä päästy kotiin sieltä osastolta, niin tosiaan sielläkin se oleellinen asia on ensimmäiset pari viikkoa hoitaa se kipu riittävän hyvin, että liikkuminen on turvallista ja pystyy tekemään annetun ohjeiden mukaiset lihas- ja liikeharjoitteet. Se, minkä takia sinne kotiin on tärkeää päästä, niin sairaala on aika passivoiva ympäristö usein. Että kotona joutuu, kun tulee nälkä, yleensä menee jääkaapille itse ja kun tulee vessahätä, joutuu kävelemään vessaan. Sairaalassa on yleensä siinä muutaman metrin päässä kaikki ja ruoka tulee vuoteeseen ja se itse asiassa vaan hidastaa sitä kokonaistoipumista. Kyynärsauvat on aika usein mukana, semmoinen 2-4 viikkoa vaihteluväli on iso. Jotkut heittää viikon kohdalla kepit pois, se on harvinaisempaa, toiset käyttää 2 kuukautta. Molemmat on ihan normaaleja, polven kohdalla se vaihteluväli on vähän iso. Sitten kun se liikkuminen sisätiloissa tuntuu siltä, että keppejä tarvitsee, niin sen voi laittaa nurkkaa, ellei nyt toisin ole sitten ohjeistettu jostain syystä. Edelleenkin se oma toimisuus on avainasemassa. Siihen pitää semmoinen muistisääntö sanoa, että liian kovaakaan ei saa mennä, että yleensä sieltä sairaalasta, joka tekee tekonivelleikkauksia, annetaan hyvät ohjeet kotiin. Monesti kuulee kyllä jälkeenpäin, että ei oikein ohjeita saanut, mutta siinä tulee niin paljon asiaa ja se kipu hallitsee sitä alkupäiviä, että voi olla, että ne tahtoo unohtua, että jos tulee kirjallista ohjetta, niihin kannattaa kyllä tutustua varmaan joka päivä uudestaan ensimmäisen parin viikon ajan. Jos on työelämässä olevat ihminen, niin keskimäärin 2-3 kuukautta sairauslomaa riittää.
sekä lonka- ja polvenleikkauksen jälkeen. Polvenleikkauksen jälkeen harvoin alle 3 kuukauden selvitään takaisin työelämään, mutta hyvin harvoin tarvitsee sairauslomaa jatkaa toisaalta tästäkään eteenpäin. Myös fyysiseen työhön pystytään usein palaamaan 3 kuukauden jälkeen. Olettaen kuitenkin niin, että ymmärretään se, että ei se välttämättä täysin oireeton se nivel ole, mikä on vaihdettu, mutta sillä saa ja yleensä kannattaa tehdä töitä, ellei ole erityisen vaativa työ. Lopullinen toipuminen vie semmoista 1,5 vuodesta vuoteen, mutta koko tämän toipumisajan polvea saa ja pitää käyttää. Eli se ei ole sairastamisaikaa, vaan se kaikki on kuntouttavaa aikaa. Mitä enemmän polvea sitten pitkässä juoksussa käyttää, niin kyllä se kokemuskin sen sanoo ja itse asiassa tutkimustuloksetkin, että sen parempi on se lopullinen toiminnallinen tulos, joka yleensä voidaan arvioida vuoden kohdalla polven tekonivelleikkauksen jälkeen ja ehkä 1,5 vuotta lonkan tekonivelleikkauksen jälkeen. Oma toimisuus on täysin oleellinen siihen kokonaiskuntoutumiseen. Mitä esimerkiksi tarvitaan ihan arkielämään polven tekonivelen suhteen, niin pelkkä porraskävely vaatii tuommoinen 90 astetta koukistusliikettä ja monet, jotka tulee leikkaukseen, heillä on vähemmän kuin tämmöinen liikeala. Eli pyritään parantamaan sitä ihan arkitoiminnallisuutta. Istuminen vaatii pikkasen yli 90 astetta. Jos on syvä sohva, niin se vaatii jo semmoinen 100-110 astetta, että sieltä pystytään nousemaan ilman, että jalkaa tarvii kummasti sitten väännellä. Kengän nauhat niinkin yksinkertainen asia ihmisille, jolla kaikki toimii hyvin, niin 110 astetta vaaditaan polven koukistusta, että kengän nauhat pystyy hyvin laittamaan. Toki se vaatii siltä lonkaltakin vähän koukistumista. Polvilla olo on tuommoinen 120 astetta polven tekonivelen osalta, mutta semmoinen varoituksen sana polvipotilaille, että keskimäärin tuommoinen 3-4 potilasta jotenkin kokee epämiellyttävänä polvillaan tai kontillaan olo, mutta saa niin mennä, mutta se ei vaan tunnu mukavalta. Saako sitten autoa ajaa kuinka nopeasti tekonivelleikkauksen jälkeen, niin siihen ei ole minkäännäköistä semmoista yleistä ohjetta, että milloin voi autorattiin hypätä. Kyllä se lähtökohta on oikeastaan niin, että kun se on potilaan omasta mielestä niin turvallista, että pystyy reagoimaan nopeastikin äkkinäisiin tilanteisiin. Loppupelissä varmaan sitten poliisi arvioi sen, että onko se ollut järkevää vai ei, mutta jos joku onnettomuus sattuisi käymään, mutta yleensä se on tuommoinen 4-6 viikkoa leikkauksen jälkeen se saattaa onnistua. Katumaasturiomistajille iloisia uutisia, saattaa olla vähän helpompaa mennä ja automaattivaihde ihmisille ja sitten jos vielä vasenta polveakin laitettaisiin, niin se olisi niin kuin optimaalinen autolla ajon kanssa, mutta käytännössä tosiaan auton rattiin sitten, kun se itse tuntuu järkevältä. Pääsee autoon istumaan helposti ulos ja polkimet toimii riittävällä nopeudella. Tekonivelen jälkeen usein kysytään, että tarvitaanko jonkinnäköisiä todistuksia lentokenttiä varten ja niistä on luovuttu jo aikaan sitten. Eli minkäännäköisiä todistuksia ei tarvita ja lennollekin voi yleensä lähteä sitten tuommoinen 4-6 viikkoa leikkauksen jälkeen, jos se on välttämätöntä. Oleellista on, että niin kuin lentomatkustuksessa yleensäkin, että kannattaa juoda paljon vettä ja liikuskella mahdollisuuksien mukaan, mutta tukosriski on jonkin verran korostunut leikkauksen jälkeen. Lonkkaleikkauksen jälkeen niin tämmöistä tukoksen estolääkettä yleensä annetaan 4 viikkoa kaikille ja polven jälkeen 2 viikkoa, mutta senkin jälkeen semmoinen lievästi korostunut tukosriski on olemassa, mutta tosiaan kuukauden jälkeen niin voi lähteä aika turvallisin mielin lennolle. Noista hälytyksistä vielä sen verran mainittakoon, että olisin itse paljon enemmän huolissaan sitten jollain lapulla pääsisi ilman tarkastusta lentokoneeseen, että mun mielestä tämmöinen käsi-ilmaisutarkastus tuo ainakin itselleni semmoista turvallisuuden tunnetta, että mieluummin kuin että käsin kirjoitettu lappu, että on tekonivelle, selvä, anna mennä vaan. Sitten varmaan se ehkä se oleellisin asia, että kun se tekonivelle laitettu, ihmiset haluaa takaisin liikkumaan. Eli tässä on vähän sama kysymys, että ostaa uuden auton, niin kannattaako se laittaa autotalliin odottamaan, ja ettei vaatu kuraa päälle ja muuta, ettei se kulu, mutta tekonivelen kanssa kannattaa lähteä liikkeelle. Eli tekonivel mahdollistaa aika usein paluun mielekkään se arkielämään, joskus jopa hyvinkin mielekkään se liikuntaa. Ja tekonivelen kanssa nykykäsityksen mukaan annetaan tehdä varsin paljon asioita, että rajoituksia on itse asiassa aika vähän. Suurin osa työelämässä olevista ihmistä tosiaan pystyy palaamaan entiseen työhön ilman mitään merkittävää muutosta. Sitten on nämä työsuojelulliset asiat, jos on palomies, poliisi,
pitää painia tuolla sitten rosvojen kanssa, niin sitä ei välttämättä voi luvata, että se on niin kuin työsuojelusti turvallista, että niihin aina ei pysty kyllä ketään lupaamaan. Mutta kyllä jotkut palomiehetkin palaa ammattiinsa, riippuu vähän sitä toiminnallisesta tuloksesta. Sitten ne suositeltavat lajit on yleensä tämmöiset ei-korkean kantaiskun lajit, eli ei-hyppy- ja juoksulajeja, niin tämän tyyppiset kuin uinti, hiihto, pyöräily, tasamaakävely, marjastaminen. Mutta käytännössä tekonivelen kanssa, varsinkin lonkan kanssa, niin pystyy palaamaan varsin vaativiinkin urheilulajeihin. Se, että onko se suositeltavaa, niin mä oon pitkälti enemmän mennyt sinne, koska tämä on myös isolta osin niin kuin, oikeastaan pääsääntöisesti elämänlaatukirurgiaa, että jos se elämän valo on siellä liikunnassa, niin kyllä mä annan vihreitä valoa, että kaikkea saa tehdä, mikä järjelliseltä tuntuu, kunhan vaan hyvin selittää se, että jos mennään todella hankaliin lajeihin, kuormittaviin lajeihin, niin uusintaleikkauksen teoreettinen riski kasvaa jonkin verran. Mutta kamppailulajien harrastajia, erilaisia hyppylajien harrastajia ja tanssijoita ja kaiken näköistä on leikattu, jotka sitten pystyy palaamaan hyvinkin niihin ammatteihinsa. Mutta riskit pitää tiedostaa, jos on vaativa harrastus, niin se voi lisätä sitä uusintaleikkauksen riskiä. Ja tosiaan se tekonivelleikkaus ei tuo sitä liikuntaa, mutta se mahdollistaa sen, että se on hyvä myös muistaa, että sit kun se on asennettu, niin ei se liikunta sieltä tule, vaan se pitää itse tehdä. Eli tässäkin just se oma toimisuus, sitoutuminen, oma tavoitetaso on oleellista. Kaikkea suinkaan ei tarvitse tulla urheilijaksi tekonivelen kanssa, eikä se ole tavoitekaan, mutta se mahdollistuu, että pystyy liikkumaan aktiivisesti ja pitämään omasta kunnosta huolta. Tässä on yksi esimerkiksi oma potilas, joka antoi luvan, että häntä voi käyttää esimerkkitapauksena, eli hän on ammattitanssiammatiltaan, molemmat lonkat on leikattu, hän pystyi palaamaan ammattitanssijaksi 8 viikkoa molempien lonkkaleikkausten jälkeen, vastoin minun kaikkia suosituksiani, laittoi viestiä, että hän on palannut jo kungfuuhunkin 6 viikon kohdalla leikkauksen jälkeen, hän on käynyt jo vuosikontrollissa ja hyvin menee, mutta kertoo vaan siitä, että paljon pystyy, jos lihakset ja oma koordinaatio on hallinnassa, mutta tälle potilaalle en erityisesti suositellut näin nopeita paluuta. Mutta kaikki on mahdollista. Tässä on vähän erilaisia asioita, mitä se tekonivelen kanssa voi tehdä. Tämä on ehkä semmoinen oleellinen asia, mistä hirveän vähän puhutaan ja me ei oikeastaan muisteta tuoda sitä ikinä vastaanotolla esiin ja hirveän harva sitä muistaa kysyäkään, mutta elämänlaadullisesti varsin merkittävä asia. Usein se huolestuttaa ja monesti se ainoa pelko on, että se lonkka saattaa varsinkin lonkkapolven kanssa harvemmin ongelmia, mutta että lonkka menisi sijoiltaan tai jollain tapaa rikkoutuisi. Näitä ei tarvitse aktiivisesti pelätä. Olen yrittänyt kollegoilta kysyä, että yhtään tapausta ei omalle uralle tapahtunut eikä kollegalle, että se seksiharrastamisen jälkeen olisi tämmöistä ongelmaa välittömästi tullut. Ja minun mielestäni pelon voi unohtaa käytännössä kokonaan. Varsinkin jos lonkka tuntuu epävakaalta, niin kyllä sen huomaa ennen tätäkin. Eli kyllä se muistuttaa jo ennen sitten seksiäkin, että se ei oikein tunnu hyvältä se lonkka ja siihen osaa sitten varautua. Käytännössä siis toiminnallisuuden asettamissa rajoissa voi ihan vapaasti elää sitten tämänkin asian suhteen. Yksilölliset rajoitteet yleensä lääkäri kertoo, kun kysyy, liian harvoin varmaan lääkärit ottaa itse sen asian puheeksi, mutta kannattaa koittaa muistaa kysyä. Ranskalaiset on ollut tässä suhteessa aktiivisia myös tutkimuksen saralla. Eli tämä on ihan oikeilla ihmisillä tehty tutkimus ja silloin kun on ollut tekonivelet asennettuna ja pystytty katsomaan niin sanottuja turvallisia asentoja ja tämäkin löytyy netissä tämmöinen Charbonnierin tutkimus, että sieltä voi sitä tarkemmin katsoa, jos haluaa, mutta käytännössä niin varsin normaalia elämää pystyy tämän suhteen viettämään. Mitä sitten tekonivelen kulumisen suhteen, eli ne on toki kuluvat osat ja niin kuin Tatu kertoi, niin liukupintamateriaalit on viime vuosina kehittynyt jonkin verran ja nykyisen niin kuin polvenkin pitkäaikaistulokset alkaa olla varsin hyviä, että 15 vuoden kohdalla ehkä 5-8% potilaista on uusinta leikattu sisältään kaikki alkuvaiheenkin ongelmat, eli varsin pitkäikäisiä proteesit alkaa olemaan. Tämmöiset kuluttavat hypit ja juoksuajat, niin kuin mainittiin, kuluttaa sitä pikkasen enemmän, mutta nykyisillä muoveilla tämmöinen
kuluminen alkaa olla aika harvinainen löydös. Eli muovin kulumisen takia tämmöisillä uusilla malleilla, niin niiden takia tehtävät uusilta leikkaukset alkaa olla kyllä varsin harvinaisia. Niihin ei tahdo enää oikein törmätä. Ja sitten kun tämä kuluminen on kuitenkin suorassa suhteessa käyttöön, niin kuin kaikki liukupinnat, niin just, että kannattaako liikkua, niin monesti sanonut jo se, että kyllä se liikunnan vaikutus siihen elämän myönteiseen laatuun on niin paljon suurempi kuin se mahdollinen kuluma, että itse kovasti kannustan aina vaan liikkumaan ja sieltä se elämän laatu ja ilo yleensä tulee ainakin osittain. Leikkauksella on kuitenkin tarkoituksena tavoittaa sen potilaan mahdollisimman normaali ja tavanomainen elämä, mitä se oli ennen sairastumista tähän nivelrikkoon. Se ei ole ihan pelkkä renkaanvaihto, se leikkaus, eli uudet liukupinnat tulee alle, mutta kyllä se aika pitkälti kuitenkin sitä on, eli saadaan uutta kulutuspintaa tulevaisuuteen. Tässä on polvista pitkäaikaistuloksia eri tautiryhmittäin. Vihreä viiva on se tavanomainen nivelrikko ja 15 vuoden uusintaleikkausriski on tuolla 7% hujakoilla. Ja tämä sisältää kaikki tekonivelmallit. Ja jos me poimitaan parhaimpia tekonivelmalleja ja sitten vielä yksiköistä, jotka tekee niitä paljon, eli tämmöisiä niin sanotusta suuren volyymin yksiköistä, joiden tulokset on parempia kuin sitten ihan pienten tekonivelleikkausten yksiköt tiettyyn rajoihin asti, niin me saadaan kyllä näitäkin parempia lukuja kyllä esiin. Samanlaista on sitten lonkan suhteen, eli 15 vuoden kohdalla ollaan siellä 7% ja 10% väliin vähän eri tautiryhmittä, eli vihreä on taas se tavanomainen nivelrikko, ja sitten tuolla korkeimmalla käyrällä menee tämmöinen verenkiertohäiriön, eli osteonekroosin takia tehty leikkaus, ja sitten lonkkamurtumien takia asennetut tekonivelet. Mutta niihin liittyy sitten usein myös muuta sairastavuutta, vaikka nämä tekonivelrekisterit ne huomioikin ihan hyvin. Miten näitä tekonivelestä seurataan, niin me tiedetään, että niiden kiinnittyminen on tänä päivänä erinomaista, eli semmoinen rutiinin omainen vuosittainen seuranta on jäänyt kauas historiaan. Yleensä se ensi kontrolli on se alkutoipumisen seuranta, 2-3 kuukautta leikkauksesta, katsotaan, että kaikki on asianmukaisesti mennyt ja toipunut, eikä ole mitään hälyttävää missään. Sen jälkeen, jos polvi näyttää hyvältä, niin seuraavan kerran nähdään 10 vuoden kuluttua, ellei jotain erityisasioita ilmene. Tämä tarkoittaa rutiininomaista seurantaa. Aina jos tekonivelee ilmaantuu mikä tahansa ongelma, niin aina kehotan ottamaan yhteyttä leikanneeseen lääkäriin yksikköön tai sitten muuhun terveydenhuollon yksikköön. Tekonivelongelma yleensä oirehtii lisääntyvänä jatkuvana kipuna tai turpoiluna tai pettämisen tunteena. Että sitä ei tarvitse pelätä, että en ole pitkään aikaa käynyt seurannassa, polvi tuntuu hyvältä, että siellä jotain ihmeellisiä yllätyksiä olisi. Se on aika tavatonta, jos semmoista todettaisiin. Lonkkatekonivelen kanssa tulee tuommoinen 5 vuoden kontrolli. Se liittyy vähän enemmän näihin, että lonkkien uusintaleikkausriski on tiettyjen asioiden suhteen hieman suurempi, eli tämmöinen irtoaminen. Ja sitä seurataan sitten ehkä vähän aktiivisemminkin. Saattaa olla, että tuokin muuttuu tulevaisuudessa vieläkin harvemmaksi, mutta käytännössä niidenkin kiinnittyminen on erinomaisen hyvää. No tässä viimeisellä rivillä, niin tosiaan mitä tahansa poikkeava tulee, niin aina kannattaa sitten ottaa yhteyttä. Että niiden asioiden kanssa ei kannata myöskään jäädä murehtimaan. Ne selviää yleensä röntgenkuvalla ja kliinisellä tutkimuksella. Kun sen tekonivelkirurgi katsoo, niin hyvin usein diagnoosiin päästään ja tehdään tarvittavat toimenpiteet, jos semmoisia nähdään tarpeelliseksi. Lopuksi vielä oikeastaan vaan kertaus siitä, että koko leikkauksen päämääränä on vähentää kipua ja nostaa elämänlaatua. Ja se tosiaan mahdollistaa parhaimmillaan kivuttoman hyvä arkielämä, voi liikkua ja harrastaa ja tehdä asioita varsin vapaasti. Usein jää jonkinnäköinen vieresesineen tunne varsinkin polviin. Lonkkapotilaat saattaa usein unohtaa, että heiltä on leikattukaan, mutta polveen yleensä jää jonkinnäköinen tuntemus, että siellä on käyty, mutta kuitenkin yleensä varsin tyytyväisiä ollaan. Pitkäaikaistulokset on nykyään erinomaisen hyviä. Kiitos. Joo, kiitos Mikko. Mä olisin vielä muutaman sanan tuossa sanonut lopuksi sitten näistä hoitovaihtoehdosta, mitkä meillä tähän tekonivelleikkaukseen nivelrikkoon liittyy.
Jos Jarin kanssa haluaa tämän luennon jälkeen pitkäaikaisesti keskustella lisää Niverikon hoitovaihtoehdosta, niin silloin varmasti optimaalisin paikka on varata aika Jarilta vastaanotolta Pihlajalinnan Dextrasta. Tekonivelleikkauksia me tehdään Pihlajalinnassa kahdessa paikassa. Toinen on ihan yksityisesti Laasertilkassa, jossa meillä oli tämä tarjous, mikä tuossa oli tuossa luentotilan edessä mainittu. Ja toinen vaihtoehto on ihan julkisena potilaana valinnanvapauden kautta Jokilaakson sairaalassa. Mutta mennään tässä lopuksi sitten näihin yleisiin kysymyksiin, jos voin pyytää Tatua ja Jaria tulee tänne eteen ja otetaan muutamia täsmäkysymyksiä aiheeseen liittyen. Tästä edestä herra, ole hyvä. Eli ennustaako toisen polven niverikko toisen polven niverikon syntyä, jos Jari haluaa vastata? Savolainen vastaus mahdollisesti. Ei välttämättä kuitenkaan, että jos mietitään niverikon riskitekijöitä, niin kuitenkin siellä se, minä pidän erityisen merkittävänä näitä vammamekanismeja ja siihen liittyviä tapahtumia siellä, että jos sellaisia on ollut, niin kyllä se enemmän on niin kuin toispuolinen. Ole hyvä. Tuossa oli esillä polven liikeratoja. Mites tämä lonkan liikerata toimii verrattuna normaaliin? Miten toimii lonkan liikerata? Tatu. No, lonkan tekonivel mahdollistaa kyllä lähes niin kuin tämmöisen anatomisen liikealan, eli tämmöisen terveen lonkan liikealan. Eli se koukistuu helpostikin 120-130 astetta. Kiertoliikkeet palautuu 20, jopa 30-40 astetta suuntaansa, ja se lonkka ojentuu täysin. Jatka vaan. Minkälainen tuo tapaturmariski on tuon lonkan kanssa, jos esimerkiksi kaatuu tai kaatuu polkupyörällä? Siinä oli mitään insinöörinä katsoa, kun se tappipannaa sinne muut sisään, niin se rakenne on vähän niin erilainen kuin autopyörällä. Eli kysymys koski lonkan tekonivelen kanssa tapahtuvaa kaatumista esimerkiksi pyöräilyssä. Käytännössä ne tekonivelosat, niin niitähän ei saa rikki. Ne ei hajoa. Se mitä voi tapahtua, niin voi tulla luun murtuma. Ja aika usein potilaalle sen asian ilmoitan niin, että ikään kuin todennäköisesti se luun murtuma tapahtuisi siihen lonkkaan, vaikka siellä ei olisi tekoniveltä, että jos se tulee. Eli se riski on aavistus korostunut, mutta käytännössä hyvin vähän. Tässä rouva etupenkissä. Mikko. Joo, eli kysyttiin, että polveen on asennettu metallinen tekonivel 2011, ja pitääkö se vaihtaa? No, käytännössä kaikki polvet on samanlaisia, eli kysymyksessä ei ole se sama asia, mistä puhuttiin, kun puhuttiin metallilonkan tekonivelestä, eli siinä on liukupinta metalli, nuppivasten metallikuppia. Kaikki polvet on metallivasten sääriluosan päällä oleva muoviosa, eli tämmöistä korostunutta riskiä metallista johtuen ei ole, ja tuskinpa tarvii lähitulevaisuudessa vaihtaa, jos on nyt hyvä. Vielä muutamalle kysymykselle. Punapaitainen rouva tässä edessä, ole hyvä. Eli kysymys koskee oikeastaan pihtipolven merkitystä leikkausaiheena. Joo. Mä oikeastaan voisin vastata siihen. Sanotaan, että virheasento itsessään on harvoin leikkausindikaatio. Että tuossa sanotaan, olen nyt ollut itse 13 vuotta tekonivelkirurgina, niin en muista koskaan pelkästään virheasennon takia leikanneeni potilasta. Tämä on usein oppikirjoissa mainittu tämmöinen klassinen esimerkki. Kyllä se on usein virheasento plus kipu. Mutta sanotaan, että se on kohtuullinen kipu ja kovin paha virheasento. Esimerkiksi, että se kulma sääriluun ja reisun välillä on
20 jopa 30 astetta, niin sanotaan ehkä tämmöisessä hyvin graavissa virheasennossa, niin tulee harkittavaksi se leikkaus hiukan aikaisemmin kuin normaalisti muuten pelkän kivun perusteella olisi aihetta. Jos ajatellaan, että silloin nimenomaan päästään tämmöisellä kevyemmällä tekonivän ratkaisulla, jonka kiinni pysymisennuste on todennäköisesti pikkasen parempi ja sitä kautta uusta leikkausriski on matalampi. Eli kysymys koskee, että jos nivelsiteet on venynyt. No sanotaan näin, että usein semmoiseen pihtipolviseen virheasentoon liittyy, tai sanotaan osa näistä alatyypeistä liittyy se, että sisempi sivuside on jo venyttynyt sen nivelrikkoprosessin myötä. Ei alkuvaiheessa, mutta taudin edetessä. Sitä tilannetta voidaan sen leikkauksen aikana kirurgisilla tekniikoilla kompensoida siten, että ulkosyrjän nivelsiteitä vapautetaan vastaava määrä ja saadaan kompensoitua. Mutta toisinaan käy niin, että se pehmytsäkudosvapauttelu ei ole mahdollista ja siinä joudutaan turvautumaan tekonivelen ratkaisuun, jotka tarjoaa itsessään sen tukevuuden siihen niveleen. Joo. Siellä kulmassa takana. Eli kysymys koskee, että voiko molemmat polvet leikata samanaikaisesti? Tatu. Molempien polvien tekonivelleikkaus samanaikaisesti on teknisesti täysin mahdollinen. Itse käytän siinä semmoisia kriteereitä, että potilaan ensinnäkin pitää olla kohtalaisen hyvä kuntoinen, että jos on perussairauksia, on verenohennuslääkityksiä vastaavia, niin silloin harvoin semmoista suosittelen. Mutta jos potilas on suht nuori ja ei merkittäviä perussairauksia, niin silloin potilas voi hyvinkin siihen soveltua. Erityinen semmoinen aihe molemminpuoliseen leikkaukseen on se, että jos molemmissa raajoissa on huomattavat jäykistymät tai virheasennot, jolloin on aika selvää, että se potilas ei pysty kuntouttamaan itseään, jos se toinen puoli on leikkaamatta. Mutta tämäkin asia nyt oikeastaan tapauskohtaisesti sitten arvioidaan, että varmasti se hoito on turvallista. Ja sieltä herra takarivistä silmälasien kanssa, olkaa hyvä. Eli Jari, nyt tulee kysymys hyaluronaattivalmisteista, mistä yritit aktiivisesti vältellä tuossa luonnon aluksi, mutta kerro nyt, mitä haluat kertoa. No, lähestyn tätä kysymystä kliinikkona ja se, mitä mä oon lukenut sitten näitä katsauksia maailmalta, tutkijat ja tutkijaryhmät ovat kirjoittaneet. Ja totuus on se, että on puolesta ja vastaan, kun niitä lukee. On kritisoitu vahvasti näissä töissä ja tutkimuksissa kaupallisen teollisuuden mukanaoloa ja katsottu, että ei välttämättä ne tutkimukset ole niin luotettavasti tai vastaavasti tehty, mutta ehkä pikkasen, kun katsoo niin kun, tämä unohtaen, niin enemmän siellä on pikkasen puolesta kuin vastaa. Nämä Teemu Selänteet ja muut, mitkä ovat mainostaneet omia polviansa muun muassa, niin ovat muun muassa saaneet apua. Ja tässä on kustannuskysymys. Tänä päivänä olen ymmärtänyt, että Uudenmaan alueella terveyskeskukset ovat ottaneet kielteisen kannan näihin preparaattien käyttöön näytön vähäisyyden ja ehkä myös kustannustaloudellisuuden näkökulmasta katsottuna. Ja mutta siinä mielessä hoitovaihtoehtona niin pidän ihan siinä, missä jotain glukosamiinia tai muuta vastaavaa ravintolisää, että en poissulkisi niiden käyttöä. Kiitos Jari. Vielä tästä viimeinen kysymys. Ja äsken voin oikein sanoa, että raaja pidentyy jopa 10 miljardia siinä leikkauksen jälkeen, on miten se leikattu raaja, niin missä se hoitovirhe?
No, mä oikeastaan voisin vastata tuohon, vaikka me ollaan Tatun kanssa toimittu myöskin potilasvahinkokeskuksessa asiantuntijalääkärinä ja tämän kanssa kamppailu viimeksi eilen illalla kotona tietokoneella, kun näitä tapauksia on käynyt lävitte. Nyt on hyvä erotella toisistaan lonkan ja polven tekonivelleikkaukset. Ja polven tekonivelleikkauksen yhteydessä alarajan pituutta ei pysty säätämään. Se tulee käytännössä annettuna sen pehmytysokudostasapainon seurauksena siten, että monesti ennen leikkausta se alaraja saattaa olla lyhentynyt, kun se jalassa on virheasento, kun se virheasento korjataan ja tehdään tiettyjä pehmytysokudosvapautuksia, jotta saadaan polvi tukevaksi, niin väkisinkin siinä yhteydessä alaraja pitenee. Se on tyypillisesti noin 5 milliä, mitä se pitenee, mutta erityisesti uusista tekonivelleikkauksen yhteydessä pitenemä voi olla pidempi. Suunnittelematon pituuslisäkeskustelu koskettaa ehkä enemmänkin lonkan tekonivelleikkausta. Ja se raja on ollut sillä tapaa, että jos leikkauksessa syntyy suunnittelematon 15 mm pituuslisä lantion röntgenkuvasta arvioituna, niin silloin on katsottu potilasvakuutuskeskuksessa, että kysymyksessä on korvattava potilasvahinko. Tämä raja oli aikaisemmin 20 milliä, mutta 2015 tippui 15 millimetriä. Mä luulen, että mä täytyy varmaan tässä kohtaa lopetella. Päivä on ollut pitkä. Erittäin lämmin kiitos kaikille paikalle saapuneista asian kiinnostuksesta ja toivottavasti saitte vastauksia kysymyksiin. Kiitoksia.